Moi jengi. Aloitamme päivän epistolan lyhyellä lainauksella. Homo bonus on latinaa ja tarkoittaa hyvä ihminen. Homo bonatu Cengi toimi vaatturina 1100-luvulla Italian Cremonassa. Hän uskoi Jumalan asettaneen hänet ammattiinsa, jotta hän voisi jakaa yritystoiminnan voittoja köyhyydessä eläville. Homo bonon hyveellinen toiminta huomattiin niin laajalti, että vain 14 kuukautta kuoleman jälkeen Cremonan asukkaiden vaatimuksesta paavi Innocentius III julisti hänet yrittäjien, itsensä työllistäjien ja käsityöläisten suojelupyhimykseksi. Hän on siis pyhä homo bonus. Ja tämä on homo bonus koru, joita on tullut nyt uusia 115 euroa sisältäen postikulut, Suomessa valmistettu hopeaa, InstaDM tai karle.hurtig@gmail.com. Joo. Hei, tervetuloa keskusteluohjelman haastattelujaksoon pitkästä aikaa ja tervetuloa nuoret tähdet. Lyhyesti alkuun, tai ei tarvitse edes lyhyesti, alkuun. Ketä olette, mistä tulette? Hei, olen Anna Airola ja tulen tänään Loviisasta ja pohjimmiltani Kokkolasta. Moi, Elias Salonen ja pohjimmiltani Malmilta. Ja tänään mä oon tullut tuolta Iso-Robertin kadulta. Ja ihanaa, että sä sanoit meidät nuoriksi ja vielä tähdiksi. Se johdu siitä varsinaisesti, että toisitte niin nuoria, vaan siitä, että mä oon niin vanha. Ja sitten tuohon, että jos tulee pohjimmiltaan Malmilta, niin musta tuntuu, että ei voi koskaan enää tulla mistään muualta. Näin se on, näin se on. Mä haluaisin ostaa sellaisen, tai on pitkään halunnut nostaa Malmivaissi jonkun painon tai joku jutun, mutta mä muutin sieltä niin pienenä pois, että musta tuntuu, että mulla ei ole oikeutta siihen. Mutta ehkä Malmi on sellainen, että se pysyy. Niin, miehen voi ottaa pois Malmilta, mutta Malmia ei miehestä. Ja Laura Vartiolla viiskulmassa, Laura, joka tekee pahavaa niitä ja on koruseppä ja on tehnyt muun muassa homobonuskorin, niin sillä on Malmivaiskoruja siellä. Okei, okei. Musta tuntuu, että se voisi olla sun juttu. Sillä Wu-Tang-logolla. Ne on ihan tosi hienoja. Supersiisti, että tulitte. Me yritettiin jo viime viikolla, mutta sitten Anna ei ollut vielä tullut, kun me Eliaksen kanssa fiilisteltiin, että mitä loppujen lopuksi viime viikolla tapahtui, kun oli teknisiä häiriöitä, niin mä annoin vaan kahdelle kirjaiselle ihmiselle vapaan aamupäivän. Se oli ihanaa. 3 tuntia vaan jauhaa paskaa. Niin. Harvinaista. Ja tutustuttiin siinä samaan. Niin. Niin hauskaa uusien tyyppien. Tehtiin pohjat. Niinpä, niinpä. Okei. Syy, miksi mä pyysin teidät, oli aikuiset. Mä fiksun, tai niin kuin jotenkin tälleen ajan hermolla olevana ihmisenä, katoin 3 päivässä kaikki aikuiset kaudet pari viikkoa sitten. Ja me voidaan puhua myös aikuisista, mutta aikuisten tietyllä tavalla takana ja jotenkin rivien välissä on kaikkia paljon mielenkiintoisimpia asioita. Aloitetaan siitä, että miten teistä tuli näyttelijöitä? Milloin te muistatte, että oli ensimmäinen kerta teidän elämässä, kun te ajattelitte, että olisipa kiva näytellä? Aloitussa. Mulla oli ihan sairaan hyvä ala-asteen opettaja, semmoinen Kristiina Karjalainen. Ja se teki meidän kanssa tosi paljon kaikkia näytelmiä ja muutenkin kaikkia jotain teatteriharjoitteita, niin kuin eka- ja tokaluokalla. Mä tykkäsin siitä ihan sairaasti. Musta oli kaikista parasta se, että mä niinku sain luokkalaiset nauramaan. Mm. Ja se meidän jotenkin koukkuu siihen. Ja mä muistan, että meillä oli vaikka sellainen ilmekisa, missä oli vaan niinku 2 tyyppiä otettiin luokan eteen ja sitten kumpi teki hauskemman ilmeen, niin voittaa. Ja mä 2 vuoteen kukaan ei voittanut mua. Mä olin 2 vuotta mestari siinä. Voit se näyttää yhden niistä? Mitäköhän ne olisi ollut? No nyt ei tule mitään. Okei, antakaa mulle tunnetila. Viileä. Okei, tämä on kovin hauska. Mä kiihotuin vähän. Mä olin hauska, kun mä olin. Mä kiihotuin vähän. Okei, siisti. Mut siis silleen joo, sit se kanssa rupesi. Siihen aikaan oli vielä niinku Hesarissa kaikki koekuvausilmoitukset ja tollaset, niin se Kristiina rupesi niinku prahaamaan tietysti vanhempien luvalla niinku niihin. Hmm. Ja sitten siitä se jotenkin jäi semmoinen, että tätä mä haluan tehdä. Siis oliko Kristiina silleen, että maailman täytyy nähdä tämä Elias? Ilmeisesti. Ja se on hauskaa, että me niinku edelleen, mä oon siitä kyllä kiitollinen Kristiinalle, että me ollaan edelleen yhteyksissä ja no ehkä kerran vuodessa käydään safkaa ja laitetaan kuulumisia ja tälleen. Mun pitää tähän väliin heittää shoutoutit Lea Silvanderille, joka oli mun
ykkös-kakkosluokan opettaja, ja mä muistan, kun se otti mut käytävässä, niin kuin silleen, mä juoksin varmaan taas jotain käytävällä liian lujaa, niin sit se otti mut sivuun, ja sit se sanoi, että Kaarle, sä oot tosi jännä tyyppi, sä oot ihana tyyppi, älä ikinä kuuntele, jos kukaan sanoo mitään muuta, oon just sellainen, niin kuin oot. Mm. Toi on niin crazy, miten paljon vaikutusta voi olla niin kuin silleen luotettavilla ja innostavilla aikuisilla niin kuin lapsuudessa. Ja miten ne voi vaikuttaa koko elämän ajan. Todellakin. Shout out hyvät ala-asteen opettajat. Jep. Niinpä. Anna? No, mulla on varmaan kans vähän, ehkä niinku muutama paikka, mutta mä niinku harrastin lapsena tosi paljon teatteria, mutta sitten ehkä semmoisina käänteen tekevinä mä muistan, että me oltiin aina vaan jossain työväen teatterin näytelmissä jotain sellaisia lapsia, joilla on resut päällä ja sitten välillä laulaa jotain. Niin sitten se oli sellaista niin kuin, no joo, mutta sitten mä muistan, että vaikka lukiossa on tehnyt ekan jonkun semmoisen roolin, jossa on ikään kuin silleen vähemmän oma itsensä, eli vaikka, että kun mä olin lapsena tosi ujo, niin sitten, että näytteli jotain sellaista tyyppiä, joka on silleen, että kävelee silleen itsevarmasti tavalle tai muuta, niin sitten muistaa semmoisen tunteen, että kun menee kulissiin, niin on silleen, wow, mä olin tommonen, tai jotenkin, että se on ollut tosi sellainen voimauttava kokemus, niin sitten niistä on niinku tykännyt samaan aikaan, kun se on ollut tosi pelottavaa. Mutta sitten mun äiti aina sanoi, että teatteri on hyvä harrastus, mutta voi tehdä ammattia. Niin, niin ei silleen kyynisesti, mutta siis silleen, että tiesi maailmassa. Liikaa. Niin, en mä tiedä. Jotenkin niin, mutta sitten mä harrastin sitä kuitenkin silleen aina. Ja sitten mä lähdin lukion jälkeen au pairiksi Irlantiin. Ja sitten siellä mä olin niin kuin tosi paljon yksinäni. Ja se oli itse asiassa eka vuosi, kun mä en yhtäkkiä harrastanutkaan teatteria niin kuin lukion jälkeen. Ja sitten siellä mä menin sitten semmoiseen, mulla tuli niin kuin ikävä teatteria. Ja sitä ennen mä olin ajatellut, että mä haluan olla toimittaja. Mutta mä en todellakaan päässyt mihinkään yliopistoon, kun mulla oli niin paskat paperit lukiosta. Niin sitten mä olin lähtenyt vähän niin kuin välivuotta viettämään. Ja sitten siellä mulla tulikin yhtäkkiä ikävä teatteria. Ja sitten mulla oli myös tosi paska englanti. Niin sitten, mutta siitä huolimatta mulla oli niin kova ikävä, että mä hakeuduin semmoiseen johonkin semmoiseen, niin kuin, se oli semmoinen pieni kaupunki, jossa mä olin. Niin siellä oli jollain koululla toimi semmoinen teatterikerho. Ja sitten sit mä hakeuduin sinne. Ja sitten mä menin sinne ja siellä oli semmoisia irlantilaisia vanhuksia, jotka sonklas sellaista jotain niin kuin irlantilaista näytelmätekstiä. Ja sitten, josta mä en niin kuin edes lukemalla ymmärtänyt mitään. Ja sitten tehtiin semmoisia harjoitteita jotenkin, että piti puhua sitä tekstiä kävellä tilassa. Ja se oli ihan hirveätä, koska siinä ei todellakaan päässyt kiinni mihinkään niin kuin näyttelemiseen tavallaan, että mä kävin siellä ehkä 3 kertaa ja totesin, että tämä ei niinku onnistu. Ja sitten sieltä, että tämä nyt on tällä tosi tarinan muodossa, mutta sieltä mä sitten aloin niinku hakeen tai laitoin ekaa kerran paperit ja tulin sitten Suomeen. Ja joo. Toi, mitä sanoit siitä, niinku, että oli hahmo, joka käveli pääpystyssä lavalle ja sitten sä menit kulisseihin tai lavasteisiin ja olit, että mitäs helvettiä tapahtui, niin koetteko te, että näyttelijyys on tietyllä tavalla supervoima? Tai onko se teille portti, jonka toisella puolella te uskallatte tehdä asioita, joita ei niin kuin siviili minä uskalla? Joo, varmaan. Todellakin. Todellakin, se on niin kuin mä jotenkin aina niin kuin vierastan sitä, kun jotenkin puhutaan, että näyttelemisessä on jotain yliluonnollista, koska sen pystyy mun mielestä purkaa tosi selkeisiin niin kuin osiin, mistä niin kuin joku hyvä näytteleminen koostuu ja tälleen, mutta mun on pakko sanoa, että kyllä se niin kuin, musta tuntuu, että kun parhaimmillaan, kun menee vaikka lavalle tai kun kamera käy, niin se jotenkin aika hidastuu ja se onkin yhtäkkiä silleen maailman mahdollisuuksia täynnä ja siellä voi niinku tehdä mitä vaan. Ja mä en edes osaa niinku sanoa, että mistä se johtuu, että miksi se joskus tuntuu siltä ja joskus ei. Että on siinä jotain vähän mystistä. Niin, ja sitten mä mietin samalla myös silleen, ei, just välttämättä ei edes mystistä, tai siis toi on hyvin kuvattu, mutta tavallaan, että esimerkiksi se, että näyttelijänä vaikka on silleen, että Harri toistaa sitä, että nyt mä katson tätä ihmistä silmiin niin kuin enemmän kuin 3 sekuntia, niin sitten tavallaan sehän on tosi silleen arjesta poikkeavaa, koska kaikki arki on koko ajan niin kiusallista. Ainakin mulle usein, niin sitten tavallaan niinku lavalla usein pakottaa itsensä astumaan sen kiusallisuuden yli.
Mä ajattelen se jotenkin noin ehkä. Toi silmiin katsomisjuttu on crazy. Siitä tuli pari vuotta sitten sellainen tutkimus, että ihmisiä laitettiin kattoon. Mun mielestä olisiko ollut 15 vai 20 minuuttia toisiaan, niin kuin randomeita vaan arvottiin. Ne laitettiin kattoon toisiaan silmiin, niin siellä raportoitiin kaiken maailman niin kuin psykedeellisiä visuaaleja, ja niin kuin paniikkikohtauksia ja niin kuin ihan sikana kaikkea. Ja sitten nyt mä törmäsin internetissä videoon, jossa joku jäbä sanoi, että että ne sanoo, että 10 minuuttia itseään peilistä silmiin kattominen voi olla tosi monia asioita, niin kuin tosi monia asioita, muun muassa pelottavaa tai niin kuin voi laukaista paniikkireaktio. Kokeillaan, mä katson nyt 10 tuntia. Ja sitten sillä oli timelapse-kamera ja sitten se katsoi 10 tuntia itseään peilistä silmiin. Se oli musta, niin kuin, se oli silleen niin kuin mentaalinen maraton, että siinä täytyy olla niin kuin tosi mestoilla. Oliko se silleen nopeutettu se? Joo, sitten se oli niinku joku semmoinen ehkä 5-6-7 minuutin video. Joo, et se oli niinku 10, sitten se niinku vähän heilu siinä, mutta piti koko ajan katsekontakti päällä. Niin, mutta just toikin tavallaan, että mä ajattelen myös se, että näytellessä usein päättää jotain, mikä on tosi harvinaista ainakin mulle, tai niinku keskittyy. On silleen, että nyt mä niinku oon tämän ja mä suunnilleen tiedän, niinku, useinhan näyttelee, se on myös mahtavaa silloin, kun ei tiedä, mitä tapahtuu, mutta tavallaan, että nyt mä tiedän, että mitä mä sanon ja miten mä katon tai miten mä liikun niin kuin seuraavan minuutin, niin se on tavallaan tosi vapauttavaa. Niin, voiko se ajatella, että se on vähän niin kuin tietyllä tavalla vastuuvapautus? Niin. Että mä voin olla tää toinen hahmo, mulla ei tarvitse olla samoja neurooseja tai jotain muuta, kun mun ei tarvitse tietää, miten mä reagoin asioihin, kun ne on niin kuin vähän niin kuin kerrottu etukäteen. Jep. Koetteko te, että onko se niinku luuppi, joka palautuu takaisin niinku tietyllä tavalla siviiliminään, että kun hahmojen kautta saa kokea tunnetiloja tai näytellä rooleja tai näytellä jotain vahvuutta tai jotain muuta, niin pystyykö niistä saamaan, että ai niin joo, että niinku tietyllä tavalla mä pystyn olemaan tuolla, tai ootteko se kokenut elämän aikana, että se on jotenkin palautunut niinku tietyllä tavalla itselle oivalluksina tai jonain? Joo, mä ainakin varmaan niinku sori, olitko sanonut? En, se on mä mietin. Ei, kun mä varmaan itse asiassa just aikuisten yhteydessä puhunut tästä jollekin, että mä ehkä en erityisesti tässä projektissa, kun tää kesti niin kuin monta vuotta ja oli samat tyypit, niin mä yhtäkkiä aloin ymmärtää, että miten fiktiosta valuu faktaan tavallaan asiaa ja että esimerkiksi se, että me ollaan Eliaksen kanssa näytelty niin läheisiä, niin mä koen jotain kummallista läheisyyttä Eliakseen edelleen. Niin kuin, tai jotain silleen, että ei nyt niin, niin paljon olla yhteydessä tai hengata, mutta mä oon edelleen silleen, että Elias on mun bestis. Tai mulla on sellainen outo niin kuin toinen taso meidän suhteeseen. No toi nyt ei varmaan onko siinä sun erikoista mielessä Elias homo? Ihan sitä se ei olisi. Mutta siis silleen, että tai sitten vaikka, että tai jotain roolista on saattanut valua jotain ehkä liikaakin välillä, mutta siis silleen, tai ihan johonkin silleen pukeutumiseen, että tästäkin mä oon puhunut aikuisten yhteydessä, että kun meidän puvustaja on ollut silleen, toi on vitu hyvä sulle, mä oon silleen never, ja sitten mä oon lopulta ollut silleen no joo, tai jotenkin tämmöisiä ihan simppeleitä, mutta sitten myös tietenkin isompia asioita. No tosta mä saan tuosta pukeutumisesta kiinni tosi paljon, mitä aikuiset toi. Se niinku, mulla oli kyllä ne vuodet, kun aikuisia kuvattiin, niin musta tuntuu, että myös mun oma tyyli muuttui tosi paljon crazymmäksi. Ja jotenkin ylipäätään kiinnostui jostain niinku muodista ja tolleen ihan. Ja kyllä mä varmaan sen, koska Arttu oli ihan helvetin cool hahmo, niin kyllä mä myös jotenkin siinä sit niinku aloin kokea itteni myös vähän niinku coolimmaksi. Ja musta se oli ihan hyvä juttu tavallaan, että niinku itsetunto parani sillä jollain tavalla. Mutta ehkä mulla ei ole mitään niinku. Ja siis tietenkin, totta kai se on lähentänyt meitä. Niin. Onko se sitten se, että me ollaan näytelty niin läheisiin, vai se, mä vaan me ollaan käyty niin paljon tosi jännittäviä asioita yhdessä ja vetyt tosi paljon aikaa yhdessä tavallaan. Tehty ekat isot roolit samassa tuotannossa ja sitten nähty se, että miten se niinku tulee ihan valtavaksi ilmiöksi. Meistä tulee tavallaan jotain julkisuuden henkilöitä ja kaikkea tuollaista outoa, mitä ollaan niinku yhdessä käyty, niin sekin on varmasti lähentänyt meitä tosi paljon. Mut ehkä sit niinku enemmän niinku huomaa sellaista, että jos on vaikka joku hahmo, millä on joku vahva puhetyyli, joku tosi erilainen, mikä itsellä on,
niin sitten semmoinen jää helposti ehkä vähän arkeenkin silleen, että kun kuvauksissa koko ajan kiinnittää huomioon siihen, että puhuu oikealta, niin sitten se niinku arjessakin ja tälleen. Niin, onhan tuossa teidän tapauksessa tosi selkeästi se, että toi on ollut kuitenkin teille molemmille tosi paljon elämään vaikuttava asia monella tasolla, ja sitten olette mennyt sitä tosi samatahtisesti käsi kädessä, että kummallekin on tullut niinku outoja uusia ilmiöitä elämään. Ja sitten mietin paljon niinku, totta kai niinku Onaa-hahmon kohdalla, mutta just ehkä tuon niinku Arttu-hahmon kohdalla toi kuuliusasia, että se, että niinku, et on tuhansia ihmisiä, jotka ei ole koskaan tavannut teitä livenä, mutta on kattonut teitä kymmeniä tunteita telkkarissa, niin totta kai ne assosiaatiot tulee siitä, että toi on. Onko Joonas kaikki hyvin? Tämä kruppusliikki ei toimi. Eli kumpi se on? Eliaksen. Tsekkaa se boksi. Lukeeko siinä, kun punainen valo. Tää vilkkuu punavihreä. Okei. Se on koko ajan ollut houtus. Eihän se ole mennyt mute päälle. Se särisee sikään. Paina sieltä, ei kun tosta. Nyt rupes tuleekään. Nyt mä painan tosta paritusnappia. No niin. Nyt? Joo. Okei. Eli mä olin painanut jotain väärää tässä. Ei se välttämättä. Kestikö se pitkään se jakso? Joo. Ei se, no. Ei kun annetaan mennä vaan, tää on elämänmakuista ja mä voin leikata sen sitten jälkeenpäin. Joo, se oli vaan hetken niinku, se varmaan kuuluu myös sit Anna Mikki. Niin joo, sieltä kuuluu se ja sit voidaan laittaa subtitles. Niin. Mä näin tänään semmosen lifehackin, että jos lapsi katsoo liikaa telkkaria, voi laittaa äänet pois päältä ja tekstitykset, niin sit se lapsi lukee. Aa, wow. Ihan vittu hyvä. Meidän lapsi lukee tosi paljon. Joo. Reaalityö. Niin. Toihan on erot. Miksi tehdään asioista ongelmia, kun niihin on helpompia lähestymisiä? Oliks teille molemmille aikuiset ensimmäinen, minkä verran teidän naama oli näkynyt telkkarissa tai missä te olitte näkynyt sitä ennen? Mä olin jonkun verran tehnyt, mä olin siinä Kotikatu-sarjassa, mä olin pari vuotta. Joo. Ja sit Sorjoses parille ekalla kaudella semmosessa, no ei nyt missään pääroolissa, mutta oli mun niinku ihan semisti kuvauspäiviä siinä. Et ne oli olit varmaa... se Sorjosen lapsi vai ei kun lapsen? Mä olin sen Sorjosen lapsen niinku poikaystävä kahdella ekalla kaudella. Tai ainakin oliko se poikaystävä joku säätö, mutta kuitenkin sit, jonka nimi oli Elias. Joo. Niin noi oli ehkä, ja sit mä olin tehnyt jotain lyhäreitä, että... Että jonkun verran oli niinku kamerakokemusta ennen aikuisia. Mulla ei oikeastaan niinku juuri mitään. Se lyhäri. Niin, mä olin tehnyt Juho Kuosmasen lyhäri, mutta se jotain. Se oli vittu hyvä. No joo, mutta siis silleen tuntui, että en ollut TV:stä tuttu. Niin ja sitähän se on kiinnostavaa myös, kun projekti alkaa ja jos mietitään vaikka jotakin aikuisia, kun sitä aletaan tekemään ensimmäistä kertaa, ei voida tietää kuinka monta kautta siitä tulee, ei voida tietää minkälainen vastaanotto siihen tulee, ei voida tietää tuleeko siitä hyvää ja niin edelleen, että se vähän niin kuin kriippaa pikkuhiljaa, että tässä tuli joku juttu. Niin ja koska se oli Brotkininkin iso, tuollainen eka iso oma työ, niin sitten tavallaan ei ollut mitään silleen, okei, nyt tähän Brotkinin hittisarjaan ollaan menossa, vaan se oli silleen vaan joku random sarja. Niin. Siis se on hauska, kun se vaikka Pietari Vappula, joka tuotti sen, niin se oli mukaan sama vuosikurssi kuin Kallion lukiossa. Ja muistan, kun meni aikuisten koekuvauksiin ja Pietari oli siellä kameran takana, niin siis musta vaan tuntui, että ei tämä nyt ole mikään oikea sarja. Videofrendien kanssa pöljäillään tässä. Ja sittenhän se ei vielä kuvausten aikana muutu oikeaksi sarjaksi. Että se muuttuu vasta sitten, kun se tulee ulos, että kuvausten aikana vaan niin kuin pööpöillään jossain tyhmässä kahvilassa ja niin kuin heitetään läppää ja kameraa jossain. Jep. Niinpä. Onko teillä, kun maailmassa on kaiken maailman niin kuin sellaisia fiksuja one-linereita, että kirjoittaminen on uudelleen kirjoittamista tai näyttelemisessä on kyse tästä tai jotain, niin onko teillä itselle jotain semmoista niin kuin lifehackia tai larppia tai miten te suhtautte näyttelemiseen, mitä näytteleminen on? Sun pitää aloittaa. en mä ehkä. Okei, helpotetaan vähän. Joo. Ei tarvi mitään one-linereita. Miten sä suhtaudut näyttelemiseen? Kun sun pitää näytellä hahmoa, niin mitä sä kelaat tekemässä? Miten sä lähestyt sitä? No, mä ehkä se tulee vasta sen ja mä yritän aina ehkä yksellä, joka toistuu mulla, on semmonen, että pitää ensin tehdä periaatteessa jotain pöljää. Tai siis, että ensin pitää päästä yli siitä, että se on niin kiusallista näytellä. Tai siis toi on mulle itse asiassa yllättävän iso asia, että niinku lavalla vaikka
mä ajattelen sen silleen niinku, tai se on mulle mielikuva päässä on semmoinen, että mä niinku potkin itselleni lisää tilaa olla tavallaan mahdollisimman monenlainen. Ja se tapahtuu tavallaan silleen, että mä yritän aloittaa ehkä isommasta, ehkä tämän takia mulle töitä. Ei vaan sille. Ja sitten tavallaan vapauttaa itselleni tehdä tosi monenlaisia asioita, koska vähän silleen, niin kuin, että ottaa aika kovat löylyt ja sitten tulee alemmas. Miksi mä en saa tätä nyt lauseen muotoa? Mutta tavallaan, että mä ajattelen, että mä ensin rohkaistun vaan seistä jonkun jutun takana. Ja sitten mä oon tavallaan vapaa tekemään mitä vaan, eikä mun tarvii enää uudelleen joka kohtauksessa miettiä, että miten mä nyt olisin. Joku tommonen ajatus, toi, en mä tiedä. Joo, se on tosi hyvin. Tajun. Tai siis silleen, että joo. Niin, en mä lisää tuohon nyt eikä mitään. Onko se niinku tietyllä tavalla semmoinen vähän, että jos ajattelee, että on joku minuuden pakkopaita, niin sitten vähän niin kuin löysyttää niin solmuun ja tekee tilaa siihen niin kuin just olla. Toi. Niin, että tavallaan, että jos jotenkin miettii liian tarkaksi, että miten tämä hahmo käyttäytyisi ja millainen se pitää olla, niin sitten on aika lukossa. Niin. Että siinä pitää niin kuin, se on jännä, kun miten niin kuin itsekin on niin kuin huomannut, että jos vaikka kerran tekee jonkun kohtauksen, missä pitää itkeä tai olla jossain isossa tunnetilassa tosi isosti, niin sen jälkeen kaikki on helvetisti helpompaa, kun on käynyt jossain niin kuin ääri. Mä en pitäisi puhuta mitään samasta asiaa. No tavallaan joo, mutta se liittyy varmaan just tosi paljon johonkin häpeään. Niin kuin häpeää siitä vaan, että muut katsoo mua. Niin sitten tavallaan, niin. Että ensin pitää saada se, niin kuin, no tästähän puhutaan aika monillaan tämä, mutta että pitää ensin niin kuin häpäistä itsensä, että sitten ei ole enää mitään menetettävää. Mä keksin lapsena semmoisen larpin, että jos ajattelin, että hävettää jotkut tilaisuudet tai tilanteet tai mokaa tai jotain, niin sitten mä ajattelin, että jossain on ollut sellainen kivimiesten yhteisö tai niin kuin luolamiesten yhteisö ja sitten joku niistä luolamiehistä on pitänyt jotain puhetta sille ryhmälleen ja sitten se lannevaate on mennyt rikki ja se on ollut kikkeli silleen ja sitten se on ollut se mielestä helvetin noloa, mutta kukaan meistä ei tiedä siitä enää. Niin sitten, että sille ei ole isossa kuvassa mitään merkitystä. Että joku luolamies oli joskus, että se oli sille maailman noloin asia. Ja sitten se vaan katosi tuonne jonnekin maailman tomuun. Niin, kukaan ei puhu siitä enää. Kyllä se on, tietysti se on ihan totta, että jos sä näytellessä et ole valmis olemaan nolo, että sun pitää olla niinku vitun cool tai pitää olla jotain, niin se on varmasti niinku paskaa näyttelemistä. Että silloin sä oot tavallaan jo niinku ihan jossain väärässä paikassa niin kuin ajatuksen tasolla. Mutta se on jännä. Mä niin kuin aikuisissa ei tuntuu, että ei silloin ollut mitään. Oltiinko me nyt vaikka ykköskauden jälkeen käyty vuositeakkiin? Niin musta tuntuu, että ei ollut hirveästi mitään jotain näyttelijän työllisiä ohjeita päässä tai silleen, että miten tätä pitäisi niin kuin näytellä. Itse huomasin, että siinä oli niin kuin tärkeintä, tai siinä oli taas sama, mikä oli silloin skidinä, että halusi vaan niinku naurattaa jengiä. Että siinä mä niinku opin sen tavallaan, että jos kamera jää, niinku, tai kun on käyty jo kirjoitettu dialogi, niin sitten on ihan helvetin hyvä, että mä improosin jotain lisäläppää. Ja päinvastoin ennen kuin aletaan tekemään kohtausta, niin on niinku tosi hauska vaan jauhaa jotain ihan muuta, niin sitten pääsee paljon rennommin ja helpommin sisään siihen kohtaukseen. Mutta sitten se on jännä, kun ton jälkeen on huomannut, että kun on tehnyt muita prokkiksia, ei mikään ole ollut samanlainen kuin aikuiset niin kuin lähellekään, niin noi ei todellakaan päde. Niin. Että yleensä ohjaajat nimenomaan ei halua sitä niin kuin jauhamista tai mitään, vaan todellakin, että pysytään siinä asiassa. Ehkä nykyään sitten niin kuin, mikä on joku ainakin, mitä mä joka prokkiksessa on tehnyt, että mä haluan ymmärtää joka ikisen mun repliikin, että mitä mun hahmo sillä haluu ja mitä se tarkoittaa, että mä en niinku suostu näyttelemään asioita, mitä mä en ymmärrä, että miksi ne on siinä. Niin, ja aikuiset oli sillä tavalla ihan erilainen, että siinä vaan jauhettiin niin paljon, että ei niillä ollut mitään sen niinku isompaa merkitystä. Niin, sehän on vähän tietyllä tavalla joissain kohtia myös vähän silleen Seinfeld, että show about nothing, että se niinku kaiken ei tarvi olla joku suuri dramaattinen käänne, että siinä on vaan sitä semmoista, kun on niin taitavasti rakennettu jotenkin se maailma, että tässä on nuoria ihmisiä, jotka kipuilee elämän kanssa, niin tietyllä tavalla tämä kaikki haahuilu sopii siihen. Meneekö se sitten myös niin, että kun sanoit tosta, että pitää päästä irti siitä, että ei niinku häpeä siinä hahmossa, niin onko se sitten niin, tai hiffaanko mä oikein, että sitten voisi ehkä ajatella niin, että sitten jos
on niin kuin sitä häpeää läsnä, niin sitten siinä on vielä niin kuin näyttelijänä paikalla, että ei ole enää se, tai ei ole vielä se hahmo, vaan kantaa sitä hahmoa tehdessään vielä sitä yksityishenkilöä, joka näyttelee, tai niin, että mun pitää olla tämä cooli hahmo, plus mun pitää olla vielä se cooli näyttelijä, että jengi katsoo myös tästä hahmosta läpi ja katsoo mua. Mun mielestä toi on tosi hyvin sanallistettu. Mm. Siis just näin. Koska se on musta tosi mielenkiintoinen juttu. Tai se oli vaan joku asia, jonka mä oivalsin joskus, että ai niin, että... Tai mä saan jotenkin kiinni semmoisesta niinku tunteesta, että ai niin, että eihän näyttelijyydessä ole kyse siitä, että henkilö X näyttelijänä menee ja näyttelee James Bondia, vaan silloin kun kamera käy, niin se on James Bond. Että, niinku, että se niinku tietyllä tavalla siitä pitää leikata se minä-hahmo pois ja olla sillä tavalla, että miten se James Bond suhtautuu tähän tilanteeseen tai mikä sen meininki on. Todellakin. Niin, mä ajattelen, että se oma itse on taustalla, vaan esimerkiksi setissä tai lavalla, niin se on niinku se tyyppi, joka vaan miettii silleen, että mä en astu jonkun johdon päälle. Tavallaan. Tai siis, tai että jotain, että mä en liukastu johonkin kaverin kuolakasaan tai jotain. Ja sitten tavallaan muuten se oma itse on tehnyt sen työn sitä roolia varten ennen sitä kohtausta. Mutta se on jännä, että vaikka miten paljon tekisi jotain pohjatyötä ja miettisi kaikkea etukäteen, niin silti se hahmo oikeasti löytyy vasta siinä tehdessä. Että kyllä niin kuin kaikissa kuvauksissa tai teatterissa niin alku yskii. Kun sä et ole päässyt sinne lattialle tekemään sitä, niin kyllä se tuntuu silti vähän jäiseltä ja oudolta. Ja sitten se pikkuhiljaa löytyy. Et kyllä mäkin uskon siihen, että sit oikeasti se hahmo ja kaikki löytyy vasta siinä, kun sä pääset oikeasti tekemään sitä. Hengasitteko te koskaan aikuisten tauolla tai aikuisten aikana tai missään vaiheessa silleen niin kuin Oonana ja Arttuna? Ei, kyllä. Musta tuntuu, että ne oli niin lähellä jollain tavalla, vaikka ne on ihan erilaisia hahmoja kuin me, mutta musta tuntuu, että vaikka se niinku läppä, mitä ne heittää, on niin samanlaista läppää kuin mitä me heitetään. Niin. Että se ei, niinku, se ei olisi eronnut ihan hirveästi. Mä en ole tehnyt näyttelijyyttä, mutta mä oon tehnyt jotain näitä toimittajaduuneja ja semmoisia kuvattuja juttuja, niin se on niinku jännä juttu, että joku vaikka ohjaaja tai joku tuottaja sanoo, että hei, että kokeillaan tämä niinku avausrepliikki tai jotain, niin sitten se on tosi hankala mennä siihen, jos se kamera ei käy. Niinku, että se vaan se tuntuu niinku tietyllä tavalla jotenkin fake, niinku eriltä, että et nyt mun pitää tehdä, että tämä niinku tää rooli on varattu nyt vaan sitä niinku oikeata tilannetta varten ja mun on hankala tehdä sitä. Ja sehän superkiusallista koekuvauksissa aina silleen, vähän silleen, yritetään silleen tehdä rennoksi tunnelma silleen, että kun tietää kuitenkin, että siinä on vain 20 minuuttia tai jotain, niin sitten ohjaa silleen, okei, lukekaa tämä vaan ensin läpi ja sitten silleen, että kamera ei käy ja ihan vaan niin kuin luette ja sitten silleen näkee, kun se ohjaaja silleen näin. ihan silleen vitu hirveetä, että en mä vaan pysty vaan lukemaan tätä, että siinä vähän silleen eläytyy ja sitten kuitenkin silleen, ei tarvi näytellä. Mutta tämä on läppä, kun, anteeksi keskityksessä, että se on niin kuin aina, jokainen koekuvaus alkaa silleen, että nyt vaan ihan luette sen läpi tai puhutte sen läpi ja sitä se on aina jo testi, että aina melkein sen jälkeen ohjaaja rupeaa kuitenkin ohjaamaan, ei tule. Toi Richard Avedon, jonka kirjoi mulla on tuolla, joka on yksi maailman parhaista silleen, muotokuvaajista ja se kuvasi kaikki Englannin kuninkaallisista, Charlie Chaplineihin ja Marilyn Monroehin ja mun mielestä sen hienoimmat kuvat liittyy niin kuin amerikkalaisiin niin kuin kodittomiin vaeltajiin ja kaivostyöläisiin, mutta se on niin kuin kuvannut superhienosti niin kuin kaikki tietyllä tavalla ihmisyyden kirjon, mutta sillä on paljon semmoisia kuvia, muun muassa yksi semmoinen superkuuluisa kuva Marilyn Monroesta, jossa se otti kuvia sen kanssa ja sitten jossain vaiheessa sanoi, että se jätti sille niin kuin lankalaukasin ja iso kamera ja se jätti sen lankalaukasimman niin kuin roikkuva ainakin käteen ja sitten se sanoi vaan, että thank you Mrs. Monroe, we're done here ja sitten puoli sekuntia sen jälkeen se otti kuvan ja sitten se niin kuin, sit vaan katoo se jännitys, että se niin kuin, semmoinen niin kuin nanosekunnin henkäsy, kun se päästää irti siitä, että se pitää esiintyä kuvassa ja se on ihan superhieno, se näkyy jotenkin siinä hahmossa, että se on niin kuin vaan lakannut jännittämästä. Joo, makes sense. Kyllä niin kuin, mä muistan vaikka joka kaudella, kun tehtiin aikuisia, niin ensimmäinen viikko on silleen, että sä tiedostat sen kameran tosi paljon, että se on niin kuin tossa. Jossain vaiheessa, niin kuin, kun ne on kuitenkin pitkiä kuvausjaksoja, sit sen niin kuin unohtaa. Mut et, ja
ehkä se kameran ns. Niin kuin unohtaminen, niin se on vähän pakollista, että siihen niin tulee joku semmoinen autenttisuuden taso. Aina salaa vilkaisee, että näkeekö kamera, mutta mä oon sanonut kaikille junnuille, jotka on joskus kysynyt, että miten alkaa tehdä podcasteja, niin sitten mä oon sanonut, että tee 3 ensimmäistä jaksoa ja poista ne. Mm. Että niin kuin tietyllä tavalla pääsee vaan siihen sisään, että jotain nauhoitetaan ja että niin kuin, että on pakko päästä siihen, että ei koko ajan mieti, että nyt mä puhun nauhalle tai teen jotain asioita nauhalle, joita tarkkaillaan jälkeenpäin. Että sitten se vaan rupeaa jumittaa. Tai lähdetään näin. Meillä kaikilla on eksistentiaalisia kriisejä. Silloin kun te mietitte hiljaa mielessänne, että mitäs vittua mä teen, niin miten te selitätte itseään? Tai mikä teidän kela tai niin kuin suhde näyttelemiseen on ja niin kuin teidän työhön? Miksi te näyttelette? No en mä tiedä. Siis tämä on tosi, itse asiassa se mun ainoa lohtu, joka on tosi huono, on se, mitä mun sisko joskus, joka itse asiassa on toimittaja, niin silloin kun mä olin halunnut olla toimittaja ja sitten mä olin siitä varmaan mun siskolle sanonut, niin sitten mun sisko oli silleen, että susta on enemmän hyötyä lavalla. Ja sitten silleen, mä olin just tullut Suomeen ja sitten mä olin jossain Töölössä baarissa mun kavereiden kanssa ja sitten se soitti mulle silleen, että huomenna on semmoisen Laajasalo-opiston pääsykokeet, että mä vien sut sinne. Ja sitten mä silleen, ei mitä, että aamulla, että en mä jaksa. Ja sitten Laura oli silleen, ei kun mä tuun hakemaan sut Kurvista 8:00, että mä vien sut sinne. Ja sitten Laura oikeasti niinku kärräs mut sinne opiston pääsykokeisiin ja musta tuntui, että se niinku tajus paremmin kuin minä, että musta enemmän hyötyä lavalla. Ja sitten on jo tuolla tosi tyylisä ajatus ylipäätään, että missä on hyötyä, mutta tavallaan ehkä mä sitä aina ajattelen, että mistä mä eniten itse tykkään, niin sitten se levittää ympärille jotain, niin kuin, tai mikä on mulle niin kuin kevyintä. Ja no, kenellepä joku teatterityö ei olisi kevyyttä, tai voi ajatella sitten, että no, sinähän vaan saat leikkiä siellä, mutta joo, joku tommonen. On tää niinku luksusammatti, kyllä. Siis silleen ei, se on musta jotenkin jeesustelu rupeaa puhua, että kun tää on niin rankkaa. Ja tää tietenkin on, mutta niin kaikki muutkin duunit, että onhan se nyt ihan helvetin etuoikeutettu, että tätä työtä saa tehdä. Kyllä mä muistan vaikka, kun hakija pääsi teakkiin, niin ei mulla ollut siinä mitään sellaista, vaikka olisi ollut kiva jauhaa jotain isompaa filosofiaa, että mä haluan kertoa tarinoita tai mä haluan muuttaa maailmaa. Tai jos sä haluat muuttaa maailmaa, niin me politiikkaa tai jotain. Silleen, et varmasti ne syyt, miksi on alkanut näyttellä, on ollut ihan täysin itsekkäitä. Et mä niin kuin saan siitä jotenkin kiksejä. Sitten aikuistuessa ne ei enää riitä. Tämä riippuu, kuin hyvin ura menee. Voihan ne riittää. Niin, mutta siis kyllä on pakko sanoa, että kyllä se siis se, että on vaikka päässyt sitten tekemään aikuiset, mikä on ollut monelle tosi merkityksellinen ja iso juttu, niin kyllä se niinku välillä tuntuu niinku tosi hyvältä, että on niinku sit jossain määrin, en mä tiedä vaikuttaa ihmisten elämään, mutta ainakin ehkä voinut sitten niinku vähän piristää jotain muita ihmisiä. Ja kyllä aikuiset on mun mielestä sarjana sellainen, että kyllä mä luulen, että se on niinku tarjonnut aika monille silleen nuorille aikuisille semmoista vähän niinku terapeutin kaltaista keskustelukumppania, että siinä on niin paljon tilaa itse reflektiolle ja jotenkin sillä tavalla toiminko mä tolleen tai miksi tää ärsyttää mua niin paljon tai jotain muuta. Mä muistan pitkään, että mun niinku ajatus, miksi mä en katoa aikuisia, oli se, että mä ajattelin, että se tulee liian lähelle, että mä oon sen vitsin punchline. Että se niinku tietyllä tavalla. Ja sitten sitä katsoessa mä huomasin, että puolet vitseistä oli silleen, että mä jouduin olla silleen vähän cringe, että joo, mä tiedän, kenestä puhutaan. Ja sitten puolet vitseistä oli, haa, vituspedet. Tää ei just osu muhun, niin nyt mä voin nauraa tälle vapautuneesti. Mä opiskelin graafista suunnittelua aikoinaan taideteollisessa korkeakoulussa, niin meidän professori sanoi, että graafisen suunnittelijan tehtävä on poistaa kyynel itkevän lapsen silmästä. Okay. Sitten mulla oli sellainen ajatus, että mä teen mun lopputyön, että mä ostan niitä semmosia kirppiksen, semmosia itkevä lapsitauluja, ja sitten mä vaan pensselillä poistan niistä ne kyyneleet, mutta mä ikinä valmistunut, niin se jäi tekemättä. Mutta näyttelijyydessä on mun mielestä se mielenkiintoinen, että
tietyllä tavalla aina kun sen irrottaa ajasta ja jotenkin semmoisesta niin kuin tietyllä tavalla, nyt puhun lainausmerkeissä tärkeistä asioista, niin se voi tuntua sillä tavalla oudolta ja muulta, että mitä tässä tehdään. Mutta sitten täytyy muistaa, että sitä on tehty monta tuhatta vuotta. Mm-hmm. Se on aina ollut olemassa. Ja sitten nyt kun on saanut niin kuin seurata näyttelijän työtä läheltä, niin sitten se intensiivisyys on siinä mun mielestä se superkiinnostava. Että niin kuin sitä on helppo jotenkin dissata ja vähätellä ulkopuolelta, että niin kuin tosi outo ammatti ja mitä hyötyy ja helppo ammatti ja onpa se etuoikeutettu. Mun mielestä se etuoikeutus tulee oikeastaan vaan siitä, että on niin paljon ihmisiä, jotka haluaisi tehdä sitä. Ja sitä duunia niin ei ole kaikille. Että se on siinä niin kuin tietyllä tavalla se etuoikeusaspekti. Mutta sitten jos miettii jotain teatterijuttuja, niin sä teet 30 vetoa jostain tuotannosta, on 1,5 tunnin jakso, jossa sä oot silleen vastuussa intensiivisesti koko ajan silleen jostain muutaman sadan ihmisen niin kuin katseen alla olemisesta. Niin, ja sitten teatterissa se on vielä niin kuin, että näyttelijä on itse siinä se leikkaaja ja niin, pitää sitä niin kuin näyttämään rytmiä yllä ja on jotenkin ihan eri tavalla vielä kuin kamerajutus. Joo, teatteri on mun mielestä vielä niin kuin jollain tavalla next level. Jep. Että ei sillä niin kuin kuvatussa duunissa ihminen voi tehdä upeita juttuja ja se on yhtä vaikeaa niin kuin suoritteena, mutta siinä on se armollisuus, että jos menee paskasta, sä voit ottaa uusiksi. Mutta teatteri on niin kuin vaan silleen koko ajan. Niinpä. Jep. Tämä on tosi jännä, kun niin kuin vaikka jos on itsellä joku kuvausjakso tai teatteriprokkis käynnissä, niin kyllä tuntuu, että koko elämä menee sen ehdoilla ja se on tosi intensiivistä ja se on niin kuin, ei siihen, joku normaali elämä on aika vaikeeta siis tehdä samaan aikaan, mutta tämä on nyt jännä, kun tätä niin kuin miettii, niin mä en ole varmaan oikeasti ikinä vielä tehnyt sellaista ajatustyötä, että miksi mä niinku teen tätä? Että mä aina menen niihin prokiksiin. Nyt on se hetki. Sitä. Nyt on se hetki. Nyt on Elias se hetki. Nyt käydään se. Tässä keskusteluohjelmassa kaivetaan se esille. Mutta et sitä vaan menee ihan sikaintensiivisesti johonkin. Ja sitten en mä ainakaan tee sitä analyysityötä, että miksi mä teen niin. Että vaikka olisi niinku paljon rennompi. Että voisi. Kun se on mun mielestä yksi feeluista, mitä me tehdään tämmöisessä niinku aktiivisessa yhteiskunnassa. Että meillä ei oikein jää tilaa kysyä, miksi me tehdään, mitä me tehdään. Okei, lähdetään Elias nyt siitä kautta, että minkälaisina hetkinä susta tuntuu, että sä saat sun työstä eniten? No, tietysti silloin kun tuntuu, että on joku flow-tila ja menee hyvin, totta kai se on parasta, mutta ehkä se korostuu eniten mun mielestä silloin, jos on muuten vaikka vähän paskaa, niin sitten se on semmoista niinku eskapismia tavallaan, että sitten niinku, kun on näytellessä, niin sitten niitä niinku normielämä juttuja niin ei vaan oo. Hetki niitä ei vaan oo. Ja sitten sä oot vaan siellä jossain muualla. Toihan pätee aika monen asiaan, jos pääsee heittäytymään johonkin täysillä, niin sitten se tietyllä tavalla se intensiteetti tai se parhaimmillaan flow-tila tai mikä tahansa, että mun täytyy fokusoida tähän, niin sitten se auttaa siinä, että voi sulkea kaiken muun hetkeksi pois. Totta. Koetteko te saavanne enemmän näyttelijän työstä, sanotaan vaikka TV-sarjassa, sitä kuvatessa vai sen ulostullessa? Hyvä, siis niin. Noissa kamerahommissa toi on tosi outoa, että se menee just noin. Että tavallaan sen takia mä silleen rakastan teatteria, että se yleisö on siinä ja sitten meillä on niinku se yhdessä. Mutta sitten ehkä mä koen kamerassa, että niinku työskennellessä, tai kuitenkin siinä, tai siis itse asiassa ehkä ehdottomasti niin, että kuvausten aikana, joo. Joo, siis todellakin, siis näytteleminen on niin kuin parasta, mitä voi tehdä, että kyllä se on, ja eihän sitä ikin tiedä, että mitä siltä, kun joku juttu tulee ulos, niin sehän voi olla, että kukaan ei katso sitä. Että sitten se on tavallaan, että siitä on vuosi kuvauksista ja nyt tämä tulee ulos ja kukaan ei nähnyt tätä ja se vaan niinku katosi. Että totta kai, niinku, no nyt vaikka aikuisten myötä niin varmasti tuli niinku ihan siistejä juttuja mahdollisuuksiin niinku elämään, mutta et kyllä se niinku, näytteleminen on niinku kivoin, mitä voi tehdä. Housut jalassa tai hiilalassa. Oletteko kattonut aikuisten kaikki jaksot? Joo. Meillä on ollut vielä aina katselut ennen niin kuin se on tullut ulos. Niin. Joo. Mä oon kattonut jokaisen kauden silleen, että on katsottu se katselu ja sit mä oon kattonut yksin niin kuin kotona kerran, mutta sit mä en ole palannut enää. Mutta joo.
Mutta jos... voisi palata, kun monet sanoo, että se on hyvä sarja. Jengi on sanonut, että se on hyvä. Ihmiset laittaa, että ne katsoo se monta kertaa. Niin, ja sitten kyllähän toikin on semmoinen, että sitten, että riippuen siitä, että kuinka lähellä on sitä tuotantoa, niin siinä pääsee varmaan niin kuin enemmän ulkopuoliseen asemaan katsomaan sitä, että jos sitten on muutama kuukausi, kun se on tehty tai jotain, ja kaikki on niin selkeästi, mutta sitten jos on tehnyt välissä muita duuneja ja muuta ja palaa sitten siihen, niin sitten se voi olla, niin kuin, että saa enemmän semmoisen niin kuin ulkopuolisen näkökulman siihen. Joo, mä tajusin joskus, kun tämä keskusteluohjelma, niin kuin YouTube-versio keskusteluohjelmasta oli ensimmäinen tämmöinen oma asia, missä mun naama näkyy, niin sitten mä tajusin, että jossain vaiheessa vaan niin kuin, että mielen rauhan vuoksi, että mun pitää aina silloin tällöin katsoa niin kuin yhtä jaksoa. Että mä vaan opin siihen, että mä en esitä siitä jotain semmoisia arveluttavia kysymyksiä, että miltä tämä näyttää tai miltä tämä tuntuu. Että mä vaan yritän mennä siihen katsojan rooliin ja tietyllä tavalla sisäistää sen, että okei, tämä on tämmöinen ohjelma ja tehdä levollisuuden sen kanssa. Niin sitten musta tuntuu, että se on niinku luupannut jollakin tavalla semmoista rauhallisuutta takaisin siihen, että... Ja sitten jossain aikuisten tapauksessa mun mielestä vielä se, että silloin kun sitä kuvataan, ja se on niinku jännä asia, jota TV-sarjoja ja elokuvia katsoessa joutuu välillä niinku itseään silleen vähän ravistelemaan, että ai niin, että kun on tätä kuvattu, niin tämä emotionaalinen musiikki ei ole ollut paikalla, nämä leikkaukset ei ole ollut tässä, että se on ollut ihmiset, jotka sanotaan poikki, otetaan Oonan repliikit ja sitten kamera toiselta puolelta, että se on niin... Että sitten niin kuin tietyllä tavalla noissa kuvatuissa jutuissa, jotka on tuommoisia isoja tuotantoja, niin se todellisuus tietyllä tavalla tai se tavoite paljastuu vasta sitten, kun se tuotteen voi katsoa niin kuin silleen ulkopuolisena tai niin kuin silleen valmiina. Todellakin. Kyllähän, niin kuin, kyllähän itteensä katsomalla oppii tosi paljon, mutta se on, se tuntuu, että varsinkin kun ekoi kertoi näkee, jotain kohtauksia jostain uudesta jutusta, niin sitä on tosi vaikea katsoa jotenkin analyyttisesti, että siinä on vaan niinku ihan paniikissa, että onko tämä ihan paska, onko tämä hirveä, näytäkö mä ihan hirveä. Niin silleen, että... Mutta mä muistan kyllä, että aikuisissa me oltiin, mutta mä muistan, että meidän niinku ekat katselut oli silleen, että me ollaan just silleen, että vittu, mitä tästä tulee, ja sitten meitä myös vähän varoiteltiin, että muistakaa, että se on sitten ihan hirveätä niin nähdä itsensä, niin mennään jotenkin sinne tuotantoyhtiölle silleen, että apua ja jotenkin on ostettu Coca-Colaa ja sipsejä ja sitten me ollaan silleen, ei vittu, ja sitten me ollaan pikkuhiljaa silleen, että tämä on vittu hyvä. Silleen, vittu, me ollaan hyvin. Se oli vittu hauskaa, se katsottiin eka kausi. Katsottiinko me se koko kausi tyyli? Ehkä tyyli, ja sitten me ollaan vaan silleen, katsotaan lisää. Ohjaaja oli silleen, että haluatte, ootteko te varma, että haluatte nähdä sitä? Silleen, että todellakin tämä on vittu hyvä. Se oli niin siistiä. Lisää poppareita. Mä muistan, kun me lähdetään sieltä Yellow-filmin toimistolta. Ja nyt ollaan silleen, anna mulle vittu. Tosi myös Oona ja Arttu kohtaus. Niin. Noissa päälle, tai tolle, kun puhutaan vuorotelle ja puhutaan päälle, mun suosikki on se, että sanotaan, että anteeksi, kun mä puhuin sun alle. Huomasitteko te sitä, että sitten esimerkiksi aikuisten kanssa, kun tulitte nähnyt eka jakso, alettiin kuvaamaan tokaa, niin tietyllä tavalla rupesiko se luuppaamaan se niin kuin tietyllä tavalla hahmo siellä ruudulla siihen näyttelijään, joka teki sitä toista kautta, että auttoko se tietyllä tavalla sen katsominen jotenkin rakentamaan sitä hahmoa pidemmälle? Ei, ainakin muun tapauksessa itse asiassa päinvastoin. Että sit mä olin niinku, kakkoskausi oli tosi paljon vaikeampi kuin ykkönen. Okay. Ykkösen teki silleen intuitiolla ja vaan silleen, tää voisi olla vaikka tälleen vitun sama. Ja sitten kun kakkoskautta lähdettiin tekemään, niin mä kuvittelin, että mä tunnen jotenkin sen Oonan. Ja sitten tavallaan mulla oli jatkuvasti se niin kuin epäonnistumisen fiilis, että kun joku kohtaus oli ohjaaja on silleen, hyvä, mennään eteenpäin. Ja sitten on silleen, vittu, toi ei ollut niin kuin paras mahdollinen. Että mä olisin pystynyt, niin kuin, että Oona ei olisi ehkä ollut ihan noin tai ihan noin. Ja sitten niin kuin kamppaili tosi paljon enemmän sen kanssa, että ikään kuin tuntee sen hahmon, kun on nähnyt sen. Ja sitten se ei itse asiassa auttanutkaan asiaa. Niin, että on jotkut tavallaan odotukset, että millainen tämän pitäisi olla. Ja siinä vaiheessahan taas sitten se fokus on vähän väärässä niin, paikassa, että ei ole siinä. Että kyllä mä koen ihan täysin samalla tavalla. Ja mä koen, että se myöskin tossakin ehkä helpotti kuvausjakson niin kuin edetessä, että aluksi varsinkin oli jossain kakkoskaudella tai kolmoskaudella, niin oli silleen ekat kohtaa, että okei, nyt on joku standardi ja joku, mihin pitää yltää ja ihmiset olettaa ja mä oletan, että Arttu on jonkunlainen. Valohenkilön pitää revetä nauramaan tämän punchlinein kohdalla tai silleen, että niin, se ei sitten tapahdukaan vähän silleen vittu. Niin, siis joo, mulla tuli mieleen vaan se, että aikuiset on jollakin tavalla, niin kuin se maailma, mitä siihen rakentui, oli myös sillä tavalla tosi armollinen, että se oli niin jotenkin silleen leikkisä ja kupliva, että
mulle katsojana se hahmo pystyy olla vähän niin kuin eri tilanteissa vähän eri lailla. Mm. Että tietyllä tavalla, että jos se nyt on neuroottinen, niin sitten se pystyy olla paljon enemmän neuroottinen kuin se on muissa kohtauksissa ja se sopii siihen meininkiin. Että siinä niin kuin samaan aikaan, niin kuin, että se oli mun mielestä silleen hienolla tavalla, että siinä oli niin kuin semmoinen draamapohja, että me seuraamme näiden ihmisten elämää ja sitten siinä oli vähän niin kuin silleen kärjistettynä slapstick, että nämä tyypit voi näissä tilanteissa tehdä niin kuin yli näitä asioita. Joo, toi antaa kyllä tosi paljon anteeksi sitä, että musta tuntuu, että siellä on niin kuin semmoinen toinen taso, joka on silleen paro, niin kuin myös näyttelijän työllisesti musta tuntuu, että siinä oli välillä semmoinen, että nyt mä parodisoin tätä niin kuin darraa tai jotain. Ja sitten tavallaan, että kuinka överi voi olla darrassa. Ja sitten toisessa hetkessä on kuitenkin niin kuin ihan vitun tosissaan joku tunteen kanssa ja ei, siinä ei ole tippaakaan ironiaa tavallaan siinä tekemisessä. Mutta sitten, koska se leikkii just tuolla ironian pinnalla ja sillä, että nykynuoriso on ehkä aika ironista, en mä tiedä. Se on hyvin sanottu. Eikö niin? Joo, joo. Mut yksi ainoa kohta, jos mä teen sitten se shokkipaljastuksen, niin on semmoinen, se, joka se osuu tästä ohjelmasta tulee vielä. Niin jo. On sellainen, joka mua oikeasti jäi vaivaa. Millähän kaudella se on, kun, ootan nyt, häh? Kuka on jättänyt Oonan? Ketä näitä nyt oli? Ei vaan, onko se siis silleen, että Pesso on... Vai Pesso? Pesso on niin jättänyt. Se täytyy olla kakkos niin. Tai kolmas kautta, kun siinä on se uusi sohva kahvilassa. Se on uusi kahvila. Joo. No anyway, mä en ollut tehnyt pohjatyötä silleen kunnolla, kun niitä tietenkin kuvataan Sikin Soki ja missä järjestyksessä tahansa niitä kuvauksia. Ja esimerkiksi kaikki kahvilakohtaukset tehtiin niin kuin putkeen. Et me oltiin kahvilalla 2 viikkoa tai jotain kuvausjaksosta. Niin sit yksi... jakso. Itse asiassa se täytyy olla kolmoskaudella, että on ensimmäinen jakso, jossa ei tule loppuvitsiä, eli niin kuin lopputekstien jälkeen ei tulekaan mitään, ja se on se traagisin juttu. Eli varmaan se kohtaus, missä ne on ollut siellä Oonan faijan synttäreillä, ja sitten Pesso lähtee sieltä pois. Aha. Joo, näin se on. Ja sitten sitä, niin kuin se oli jo silleen käsikirjoituksessa, tiedettiin, että siihen ei tule loppuvitsiä ja että se on oikeasti kipeä paikka. Ja tiedettiin vaikka, mikä biisi siinä soi ja se tehtiin niin kuin hidastuskuvana silleen, että me tiedettiin se biisiä, että kun viulu lähtee soimaan, niin Pesso lähtee ja Oona jää siihen itkemään ja muuta. Ja oli, silleen, se oli mietittynyt hyvin. Niin sitten seuraava jakso alkaa sellaisesta kohtauksesta, että Oona makaa darrassa kahvilalla. Ja sitten ne päättää lähteä ehkä sinne autoreissulle tai jotain. Mm. Niin sitten mä makaan darrassa siinä sohvalla ja mä en ole yhtään tajunnut, mä en vaan muistanut sitä, että se on niinku sen kohtauksen jälkeen seuraava jakso alkaa siitä, että Oona makaa darrassa. Ja sitten mä teen siihen niinku ironisen darran, joka on just silleen, että mä oon ollut silleen, että no, tällä voisi olla vaikka nämä aurinkolasit ja sitten se jotenkin silleen ryystää sitä mehua. Ja tämä ei siis varmaan katsojan mielestä ole mikään suuri virhe, mutta kun mä katsoin sitä, mä olin silleen, että tämä on vittu maailman hirveän juttu, että mä oon vetänyt tuon noin lekkeriksi. Että mä ajattelin vaan, että sillä tavalla darra, vaikka okei joo, se sanoo, että Pesso on just jättänyt tai jotain. Mutta mä muistan, että se oli mulle silleen, mä en ole antanut sitä itselleni anteeksi, että mä ajattelen sen niin huonosti. Mä oon niin eri mieltä tosta. Mä oon niin eri mieltä tosta. Senhän piti mennä just noin, koska sehän on koko niinku aikuisten juttu, miksi se on niin hyvä sarja. Että siellä välillä käydään jossain tosi aidossa ja tosi diipissä. Mutta sitten se seuraava jakso on kuitenkin taas sitä kevyttä ja sitä maailmaa. Et mun mielestä se piti mennä just noin. Mä vähän ehkä ajattelen tolla tavalla, että se oli tietyllä tavalla joissain kohti musta tuntui, että se oli niiden hahmojen supervoima, että kun ne oli niin neuroottisia, niin sitten melkein niinku itseltään tietämättä ne saattoi ruveta dissaamaan sitä omaa neuroottisuuttaan. Niin kuin vetämällä se just vähän niin kuin lekkeriksi. Et edellisen jakson lopussa, että mun sydän särkyy siitä, että tämä Pesso-juttu ei nyt natsaa taaskaan, 7. Niin sitten nyt kun mä oon darrassa, niin nyt mä oon tämmönen niin kuin amerikkalainen elokuvadiivadarra. Niin sitten se tietyllä tavalla mulle se toi katsojana vähän niin kuin sen tason, että nämä tyypit on tietoisia tästä omasta perseydestä, jota ne ei ikinä niin kuin näytä muuten. Niin onhan se defenssiäkin ja kaikkea, että... Ja silloin, kun hävettää kaikista eniten tai on paskimmillaan, niin eihän sitä näytä muille. Varmaan. Joo, ihan totta. Okei, ehkä mä nyt annan itselleni anteeksi. Tästä tulee nyt tärkeä ohjelma. Elias ymmärtää, miksi se tekee työtä, mitä se tekee, ja sitten sä annat anteeksi vanhoja virheitä. Vanhoista kaunoista. Sä oot ollut 2 vuotta niin kuin ruoskaan. Aina iltaisin nukkumaan. Näkisin sun darra. Verisen selän. Okei, nyt Eliaksen paljastuksia aikuisten kuvauksista. Mikä kohtaus hävettää sua eniten? Hävettää? No minkä sä teit paskasti? Siis ehkä...
No mulla oli siis itse asiassa tosi samanlainen kuin Annalla siis se, että... Anteeksi, mä yskin vähän. Yski, se on meni väärään kurkkuun. Se on tervettä. Tervettä. Haluatko vettä? Ei, kun mä just join sen väärään kurkkuun. Ah, okei. Okay. Good. Joo, no niin, jatka. Niin mulla oli kans joku samanlainen, että oli niinku tota... jakso, joka loppuu silleen, että Arttu on ihan paskana ja sitten seuraava jakso alussa se on niinku ihan superiloinen ja on mennyt johonkin bailaamaan Oonan kanssa. Ja mä kävin tuon saman ajatustyön siinä läpi, että eka oli silleen, että ei muuten tähän muuten toimi. Mutta eikö se ollut myös vähän niin kuin Artun coping-mekanismi? Joo, todellakin. Että jos se todellakin. Oli paskana, niin sitten se vaan laittoi isomman vaihteen silmään. Todellakin. Ja sitten on niin kuin jotain, Artulhan on niitä niin kuin, tykitysmonologeja ja... Ei ne, yleensä ne meni ihan hyvin, mutta eihän, kyllä mä joskus mokasin ne siis silleen, että niitä ei vaan saatu niin kuin otettua mun suunnasta niin kuin kokonaan. Ja sitten niistä oli ollut silleen, että vittu mä mokasin. Mutta sitten elokuvan taikaa, niin sit ne näyttääkin silleen tosi hyvin tehdyltä, koska aina voi leikkaa toiseen suuntaan ja sitten se vaatetaan ääniraita jostain toisesta. Että silleen, et ehkä jotain niin kuin tommosia... Mutta ei mulla ole mistään aikuisten kohtauksista, oikeastaan koko sarjassa sellaista fiilistä, että kukaan olisi näytellyt niinku huonosti. Muistatteko te sitä kohtaa? Mä ylipäätään ajattelen. Mikä sun mielestä on huonoin kohta? Huonoin kohta? Mun pitäisi ehkä katsoa, sillä on jotain semmosia, ehkä mua eniten ärsytti välillä aikuisen. Mä taisin tästä viimeksi, kun me hengattiin, kun me ei päästy nauhoittamaan, niin mä taisin sanoa siitä, joka ärsyttää mua usein kirjoissakin, että voitteko te please olla tekemättä elämästäne vaikeampaa sillä, että ette puhu asioista. Niin Oonan kanssa mulla oli välillä tosi usein semmoinen vesilasinaamalle fiilis, että nyt vitun spede. Ja sitten ehkä se, niin kuin, en mä tiedä, se on ollut ehkä mun temperamentissa aina, että mä niin kuin yritän mennä jotenkin silleen asioita kohti. Ja totta kai on tietyt asiat, jotka pelottaa ja joista sitten vetäytyy itseensä, mutta että, niin kuin suurimmassa osassa, varsinkin läheissuhteissa, mä yritän päästä siihen, että hei, please, voidaanko puhua tästä asiasta. Ja se tuntuu niin kuin, mulla on ollut pitkään semmoinen, en mä tiedä, haluanko mä tatuoida mun kämmeniin, mutta mulla on ollut semmoinen kämmen tatuointikela, että toisessa kädessä olisi semmoinen munalukko, joka auki, ja toisessa semmoinen käsipeili, että ne olisi niin kuin open ja true, että se olisi semmoinen asia, jonka koko ajan näkee, että niin kuin puhu ääneen, puhu niin totta kuin osaat, että se olisi niin kuin semmoinen koko ajan semmoinen niin kuin tuki, niin sitten mä tajusin sen, että tämä, että mä en välttämättä kuulu näissä aina kohderyhmiin, mutta tämä voi olla tosi monelle ihmiselle tosi samaistuttavaa ja tosi lohdullista, että näin me ihmiset aina välillä toimitaan, että me tehdään, ja Oonahan on vitun taitava tekee asioista isompia ongelmia kuin ne oikeasti on, ja se, että mikä tahansa asia elämässä voi olla vitullinen ongelma. Mutta joo, mä tiedän, kuitenkin se kokonaisfiilis, mikä aikuisista jäi, oli niin silleen sympaattinen ja niin kuin silleen rakastava. Mä, niin kun, musta tuntuu, että niiden kolmen kauden aikana oli varmaan kuin 4-5 kertaa, että mä kyynelehdin yksin, joka oli myös tosi siistiä, että niin kun, suomalaisten kanssa harvemmin, mutta että siinä meni, niin kun, meni tosi paljon, vaikka ne hahmot nyt on melkein, mua siis on melkein 20 vuotta nuorempia, mutta on siinä niin paljon silti semmoisia universaaleja asioita, että se niin kun, niihin niin kun, maailmoihin pääsi tosi sisälle ja silleen. Ja se on musta tosi siistiä, kun katsoo asioita, että pääsee siihen tilaan, että sivuttaa sen, että on tuotanto, jossa ihmiset tekevät jossain kalliolaisessa korttelissa, jonka mä tiedän, että tuossa on varmaan ollut valo ja tuossa on ollut flagi ja tuolla on ollut niin kuin äänimies kärrynsä kanssa, että pääsee läpi siitä, että tämä on nyt oikeata maailmaa. Musta koko aikuisista melkein niin kuin hienoita näytöltä, tai hienoin kohtaus on se, mistä olette siellä sillalla Pesson kanssa siinä kolmoskaudella, ja sit sä plastaat sen kaiken ulos, mitä sieltä tulee, niin se on jotenkin... Siinä linnunlaululla. Niin, joo, se on superhieno niin, kohtaus. Joo. Hyvin näytelty teet molemmilta se kohtaus. Mutta Karle, pitää kysyä sulta, että huomaat sä, niin kun sä oot nyt vasta kattonut ne, niin itse
on katsonut vaikka sitä ykköskautta, niin musta jotenkin meidän näytteleminen on siinä jotenkin vähän ujoa. Tai mä tiedän, miksi me jotenkin, mulla tulee semmoinen fiilis, ainakin itsestäni, niin, ehkä mä katson sitä itteni kautta, mutta et poika on vähän ujo siinä ja vähän, niin kuin, vähän hakee Annasta turvaa koko ajan ja katsoo sua silleen koko ajan. Niin okei, mennään tohon kohta, koska mä haluan ensin sanoa siitä linnunlaulukohtauksesta, että siinä kohtauksessa mä olin ihan niin kuin jenkkifutisfani himas silleen, että vittu Oona, jes, et hyvä, et nyt anna tulla vaan, et puhu ääneen, että tää on se juttu. Joo, mä luulen, että tuossa on itse asiassa myös ollut vähän sitä näyttelijää kaksoistietoisuutta, että mä oon ollut myös itse niin kuin vapautunut siitä, että nyt tää vittu, koska mä oon ollut silleen ensin kaksi kautta silleen vittu, että vittu se on vaikeeta ja silleen onko mun pakko tehdä tästä näin vaikeeta ja sitten ohjaaja aina vaan, että kyllä kyllä, se on komedian peruslaki silleen, että sä et tuu muuttumaan ja sitten niin siinä on ollut varmaan osa helpotusta myös se, mutta myös se oli itse asiassa ihan poikkeuksellisen haastava kuvaus. Ympäristö, kun oli jotenkin tosi hyvä ilma ja sitten se linnunlaulu, miten tukossa se on kesäiltana, siis sitä, että siinä on ihan vitumainen trafiikki. Plus siellä oli joku vanha mies, joka silleen provosoi, että mä muistan, käviks Miro lopulta hiljentään sen vaientamassa sen, mutta siellä oli sellainen tyyppi, joka sieltä vastakaiselta kalliolta niinku huusi, silleen, se teki semmoista, että se alkoi niinku aina karjumaan täysiä, silleen näin, ja sitten sit niinku vuorotellen joku tuotannosta kävi sanoa, että nyt sun, niinku, mutta se teki sitä siis tahallaan, että se halusi telkkari. Niinku pilata, ja sitten meillä olisi, niin me oltiin niinku myöhässä, ja sitten vaan silleen. Niin, sitten tuohon Eliaksen kysymykseen, niin ei, mä en sano tätä kritiikin tavalla, mutta kyllä mä jollakin tavalla ehkä vaistoan sen, että kakkosen ja kolmosen aikana nämä ihmiset tietää nyt tekevänsä aikuisia, joista tykättiin. Että tietyllä tavalla, että siihen on tullut semmoinen validaatio, joka voisi ehkä liittyä just tuohon ujousjuttuun, että on just saatu katsoa ne ekat jaksot, on tajuttu miten hyvin ne musiikit toimii, on tajuttu miten hyvä se meininki on, miten sympaattinen se on niitä hahmoja kohtaan ja muuta, niin sitten siitä tuntuu, että näillä ihmisillä on turvallisempi tehdä tätä juttua. Niin totta, varmaan itse asiassa mikä kausi alkaa silleen, että kun me istutaan silleen vitun leuhkasti siinä kahvila edessä ja sitten syljetään niitä kirsikan siemeniä. Niin sitten siinä on just semmoinen olo, että tää on vitun cool tää haalari ja niin kuin Oona voi sanoa zero fucks not given tai jotenkin silleen, että mä oon vähän leuhkoina. Totta. Se ei toki ole silleen ollut kuvausta alusta. Onko sulla zero fucks not given tatuointi? Ei joo. Joillakin on. Onko? Joo. On niitä joo, tai ainakin yksi. kova. Joo. Mulla on siis, Brotkin antoi meille lahjaksi kyllä semmosia leikkitatuointeja, mulla on niitä kotona. Jos lukee zero fucks not given. Joo. Meidän ohjaaja Anna Dahlman, niin se on mun mielestä sanonut, että komediassa usein kolmoskausi on paras, koska komediassa menee se pari kautta, että tajuu sen, että mikä tässä niin, on se kaikista. Mutta nyt mä saatan kuouttaa ihan päin vittua, mutta muistaakseni se sanoi näin. Niin tohon, kun sä kysyit, että tuntuuko se musta, että se jotenkin kehittyy tai että ykköskaudella on jotain, niin tähän mulla oli kysymys mielessä, että muistatteko te sen hetken niin kuin henkilökohtaisessa elämässä, että te olitte sillä tavalla, että te annoitte itsellenne sen niin kuin tietämyksen tai tunteen, että oh shit, että tämä lähti niin kuin ekan kauden jälkeen. Muistatteko, että oliko mitään sellaista hetkeä tai juttua, että tajusitte, että tästä tuli A, joko hyvä tai jengi dikkaa tästä? No varmaan eka niin kuin helpotus oli just siellä katselussa se, että mitä ihmettä, että en mä ole nähnyt mitään tämmöistä. Niin kuin että tämän takana ite voi seistä. Niin, niin. Että sitä ennen ei ollut niin oikeasti mitään hajua. Ja sitten varmaan, niin kuin, kun sai sellaisia tosi, niin että kun ykköskaudella oli vielä vaikka vähemmän faneja kuitenkin, että nyt niitä on niin kuin varmaan enemmän, mutta silloin kun se oli tullut, niin sitten ne niin kuin tyypit, jotka rakasti sitä, niin ne oli ihan silleen, niin kuin, tosi silleen, että ei ole mitään näin siistiä, että tuli just sanoa jossain kadulla tai muuta, niin sitten oli silleen, wow, että tämmöistä. Mä muistan sen siinä, että se näkyy niin kuin keskusteluohjelman tekemisessä sillä tavalla, että tuli vaan vitusti niin kuin kysymysboksiin kysymykset, että ootko sä kattonut aikuisia, että voit sä puhua aikuisista, bla bla bla. Että sitä, niin kuin, että siinä oli myös se, että se pääsi ihmisille niin ihon ja alle, että ne myös vähän niin kuin mustuntui siltä, että ne halusi, että joku muu puhuu heille siitä. Että, niin kuin, että joku muu validoi heille sitä kokemusta tai tietyllä tavalla käsittelee sitä, että miltä tämä tuntuu ja niin edelleen. Että ihmiset haki jotain vähän semmoista niin kuin, voit sä please puhua tästä, että mä ymmärrän omia ajatuksia, tai niin kuin, että mä saan jonkun mihin peilata omia ajatuksiani tästä. Ja se selkeästi oli niin kuin semmoinen, niin kuin tosi monille semmoinen niin kuin tosi intensiivinen niin kuin silleen kokemus, että tämä merkkaa nyt mulle tosi paljon, että tämä tulee niin kuin niin lähelle. Niin se on jotenkin niin jännä,
että siitä on tehty gradua ja siitä on niinku silleen, minkälainen tollanen, no mikä siitä sitten niinku lopulta tuli ja tuntuu, että itse ei ole oikeastaan ehkä missään vaiheessa ihan oikeasti sisäistänyt ja ajatellut sitä, että miksi tämä oli näin. Että se jotenkin tapahtui silleen, no olisi niinku monen vuoden aikana, mutta varsinkin se niinku kakkoskauden jälkeen, ne, niinku, kun se tuli, niin se pari kuukautta oli aika hurjaa silleen, että yhtäkkiä, mitä helvettiä niin tapahtui, tulee joku image kansi juttu ja kaikki. Siis silleen, että se vaan tuntuu, että ehkä toikin on tommonen asia, mitä vasta joskus myöhemmin rupeaa ajattelemaan, että miksi se sit oikeasti oli niin hyvä. Sitten meitä on kysytty ihan hirveästi sitä, että miksi aikuiset oli niin hyvä, mutta en mä ehkä oikeasti ole osannut siihen antaa mitään oikein tai rehellistä vastausta. En mä, niin. Mun fiilis siitä, että miksi aikuiset oli hyvä, ja tätä pitää ehkä jotenkin, en mä tiedä tarviiko tätä avata, että sitä ei ymmärrä väärin, mutta mun pointti on se, että siinä uskallettiin, sitä tehdessä uskallettiin olla yrittämättä liikaa. Niin kuin, että uskallettiin jäädä tietyllä tavalla lähelle. Yeah. Että ei rakennettu jotain niin kuin tietyllä tavalla kuvitteellista maailmaa tai jotain uutta todellisuutta tai jotain, vaan oltiin sellaisessa maailmassa, joka on niin kuin about oikeasti olemassa. Ja sitten vaan otetaan sitten TV-sarjasta lupa ja oikeutus niin kuin karrikoida hahmoja ja liittää useampia ihmisiä samaan nippuun, mutta että se niin kuin tuntuu niin todelta niin monella tavalla. Niin ja kehdättiin olla vaikka niin kuin ajankohtaisia tai niin kuin silleen, että sehän on niin kuin ihan aikansa tuote ja se on niin kuin ihan mahtavaa. Että siinä oikeasti oli sellaisia, mä muistan Käsiksessä jo mua naurattiin jotain, että kuvataan eteistä, jossa on niin kuin 60 Dr. Martensia. Ja sitten mä muistan lukiessa silleen, vittu, tää on hyvä. Tai silleen, että tää tulee puhuttelemaan niin kuin, tavallaan niin kuin just meidän tätä, just 2018, mutta sitten samalla niin kuin kaikki. Ja sitten sen jälkeen se on ollut ihanaa, että kun se... Tästä Brodkin on puhunut käsikirjoittaja, että sit kun se kuvaa tosi tiiviisti jotain, niin se aukeaa oikeasti laajalle. Et sit kaikki, kyllä kaikki mummelitkin on ollut nuoria ja niillä on ollut samanlaiset farkut joskus. Niin sitten se on yhtäkkiä puhuttelee ihan kaikkia, kun se vaan puhuu tarkasti jostain. Joo, ja sitten ehkä sekin liittyy siihen niinku rohkeuteen jäädä lähelle, että siinä on niinku oikeita hahmoja. Oikeita kaupunkihahmoja, oikeita kaupunkityyppejä, että se on niin kuin tietyllä tavalla, se uskaltaa olla jossain määrin niin kuin TV-sarjan ja jonkun kolumnin välitilassa, että se kommentoi olemassa olevaa maailmaa. Ja sitten on niin kuin paljon ihmisiä, jotka tietyllä tavalla tulee esittämään karikatyyrejä itsestään siihen. Ehkä mulle vaikein kohtaus, mutta en mä tiedä, ehkä just siksi, että se oli niin todellinen, oli se tuossa Kallion, kun Vallilan Kallioilla kuvattu, jossa on toi niin kuin, Kuisman uudet frendit, tiedostavat frendit, niin sitten se on jotenkin niin silleen. Ja sitten siinä on jotain semmoisia one-linereita, että mä katon niitä, että joku selittää, mitä se opiskelee tai mitä se tekee, ja sitten mä oon silleen, että ah fuck, että tää on niinku kelle tahansa, joka ei ole niinku silleen Helsingin akateemi rinkirunkkauspiirissä, niin tää tuntuu niin vitsiltä, mutta mä tiedän, että toi ihminen tekee tota oikeesti. Yep. Mä en tiedä, miksi mun mielestä koko aikuisten paras läppä on ykköskaudelta, missä Myllyrinne sanoo sulle se jotain, nyt syöt sen luumu. Ja sitten se haukkaa sitä ja on sellainen, en syö kimeä. Vittu tyhmä juttu. Eikä siinä ole mitään pointtia. Mä joskus yksin alkanut nauraa, kun mä mietin tätä replaa. Ja se on se kohtaus, että sit sä annat sen niin vietäväksi ja sit sä valittaa, että sulle on bioroskista ja sit sä palaat syömään sitä. Ja se oli itse asiassa vielä just impro tai jotenkin, että Ville vaan nauratti mua niin paljon vaan silleen näyttämällä vaan naamaansa. Siis silleen, että me oltiin varmaan kuvattu sekin joku 7 ottoa. Ja sitten lopulta se on ihanaa, että se on jäänyt mun oikein nauru. Että mä niinku repeen tavallaan silleen. Ja sitten niin sit siitä tulee tosi sellainen oikein isätytär hetki. Että et jotenkin toinen vituttaa ja naurattaa. Mitä on hassuimpia jotenkin seuraavuksia tai kohtaamisia tai jotain semmoisia asioita, mitä teillä on tullut? Tai jotain hassuja tilanteita, mitä on tullut niinku arkielämään sen jälkeen, mitä ei olisi tullut ilman aikuisia. Tai jotain aikuiseen liittyvää, niin kuin jotain fanitusta tai sellaista, miten ihmiset on suhtautunut siihen. Tai... Miten se näkyy teidän elämässä sen jälkeen? Niin, kyllä se tietysti perus semmoinen, että no kännissähän ihmiset tulee jauhaa aina ja jotkut festarit, milloin on käynyt sen jälkeen, on niinku, ne on ollut vähän
mahdottomia, että siellä tuntuu, että niinku koko ajan jengi haluaa tulla kysyä johonkin kuvaan tätä. Eikä siinä, se on niinku, jengi on hirveän positiivisesti, se on niinku, mutta ehkä, mutta niinku, niin, toi on hyvä kysymys, siis varmasti totta kai niinku ammatillisia mahdollisuuksia kaikki, mutta tuleeko sulle mieleen jotain erityistä, jotain tosi outoa tai jotain hauskaa? No ei ehkä, mutta on mä silleen niinku varmaan jonkun ihan silleen, jotain sille ihan ihmissuhteitakin tavallaan luonut sen takia, että mä oon niinku jo jonkunkaan alkanut vaan juttelemaan junassa ja sit me ollaan niinku tutustuttu. Hmm. Ja sit mä vaikka myöhemmin sanon tietää, että se jutteli mulle sen takia, että se oli niinku... Se ties kuka niin, sä oot ja mistä. Niin, niin sit tavallaan tai joo, jotain tollasia. No okei, sit elämäaikuisten jälkeen, kun te aloitte tekemään muita duuneja, niin tuntuko... Niin no tietenkin tähän vaikuttaa myös se, että kuinka paljon ykkösen, kakkosen ja kolmosen välissä te teitte muita duuneisiin välissä, mutta sitten kun aikuinen oli pistetty pakettiin, niin kuinka paljon tuntui, että piti rakentaa itseään tai näyttelijäidentiteettiä tai näyttelijäammattilaisuutta uudelleen, että pääsi irti siitä hahmosta? Hyvä kysymys siis. Ei me varmaan kumpikaan ihan hirveästi muita duuneja siinä välissä edes pystytty tekemään, kun me oltiin koulussa ja ei saada tehdä muuta kuin kesäsi. Teakin se ei saa tehdä muuta. Siis joo. Joo, todellakin. Oli se haastavaa siis silleen, että kuitenkin tuntuu, että vaikka sen Arttu-roolin takia olisit kuitenkin saanut jotain validaatioa ja hyväksyntää ihan hirveästi. Niin kyllä se silleen niin kuin jotenkin, ehkä se tuntui vähän oudolta silleen, että okei, no nyt toi hahmo, minkä mä tein ilmeisesti aika hyvin, niin sitä mä en tule tekemään enää ikinä. Ja nyt pitäisi niin kuin... Tavallaan, ja nyt ollaan niinku vierailla vesillä ja ehkä siinä jossain vaiheessa kävi semmoisen pienen kuumotuksen läpi, mutta nyt mä oon sitä mieltä, että se on ihan saatana hyvä, että me tehtiin kolme hyvää kautta ja siitä jää tommonen niinku kulttisarja. Tässähän on siis se keski-ikäiset takaovi auki, joka tulee sitten 10 vuoden päästä. Toivottavasti. Joo, me ollaan heitetty siitä jotain läppää silleen, että Oona asuu Käpylässä Kuismankaan jotain. Hei, spoiler! mitkä oli teidän ensimmäiset isot duunit aikuisten jälkeen? Tai niin kuin silleen, ei mikään pieni näyttäytyminen, vaan oikeasti hahmo, johon piti mennä sisään. Sulla oli heti niin kuin niin, se Ilpo, niin, Ilpo Larha. Siis silleen, ja ihan mahtavaa, ihan erilainen. Tai silleen, siis joo, siis... Kiitos. Siis, siinä oli kyllä ihan hullu tjäkä, että heti aikuisten, itse asiassa mä olin siellä koekuvauksissa aikuisten kolmoskauden kuvausten aikana ja että tavallaan heti kun toi päättyi, niin sitten pääsi tekemään täysin. Niin, toi on varmaan tosi fressaavaa, että se on vähän niin kuin suuvesi siihen perään. Hyvin sanottu. Yllättävän paljon multa niin kuin kysyttiin sitä, että oliko tämä niin kuin tietoinen valinta, että sä teet nyt noin erilaisen, niin ei vitussa, ei mä ollut sellaisessa asemassa, että mä voisin nyt valita, että mikä on mun seuraava iso rooli, minkä mä teen. Vaan siinä oli niin kuin ihan hullu tjäkä, että se nyt sattui olemaan semmoinen rooli, mihin mä natsasin ja sitten, että se on niin kuin jotain ihan muuta. Niin joo, se oli, timingi oli kyllä ihan täydellinen. Se Ilpo Larha on mulle tosi tärkeä hahmo lapsuudesta. Se Jonnet ei muista, mutta silloin kun se piiritys oli käynnissä, niin sitä seurattiin melkein reaaliaikaisesti. Ja meidän kotona, kun oli Lestadiolainen perhe, ei ollut telkkaria, kuunneltiin radiosta. Ja sitten se oli vähän niin kuin semmoinen taustamatto sen päivän ajan. Että tietyllä tavalla meillä soi aina joku Yle Suomi tai Yle Ykkönen. Ja sitten se oli siellä taustalla ja sitten aina välillä tuli raportteja Kotkasta, että mikä meininki. Ja sitten kun tuli se ilmoitus, että siellä on kuulunut laukaus sisällä ja sitten se... Se oli ehkä se, että se oli niin kuin aikaisemmin tullut, että sieltä on tullut laukaus ja sitten tuli varmistus, että se on kuollut. Mm. Ja sitten mun pikkusisko, joka soitti pianoa, niin se ei varmaan tiedostanut sitä, mutta se alkoi soittaa semmoista, mä en muista kenen säveltä, ja mä muistan vaan, että sen kappaleen nimi on Sarabande, semmoinen tosi surullinen semmoinen. Mun mielestä Sarabande on myös vähän semmoinen yleisnimi, että sillä nimellä on monet säveltänyt, mutta se on sellainen biisi, joka voisi soida missä tahansa hautajaisissa. Niin se tieto tulee sieltä radiosta ja sen taustalle mun pikkusisko soittaa sitä Sarabandea. Ja sitten mä muistan, että mulla ei ollut mitään niin kuin tietyllä tavalla suhdetta siihen, mutta mä purskahin itkuun siitä asiasta. Ja se on yksi mulle semmoinen niin kuin iso ja tärkeitä semmoisia niin kuin emotional hotspotteja mun elämässä. Uhuh.
Ja sitten kun mä näin, että siitä tehdään sarja, niin sitten mä olin silleen, että että junnut ei voi koskaan saada kiinni, kuinka iso juttu tämä oli. Että, niin kuin, että me voidaan sanoa, että taustalla soi, tai niin kuin, että ihmiset seurasi sitä livenä, mutta ei me enää niin kuin TikTok, Instagram, niin kuin todellinen live aikana ymmärretä, mitä se tarkoittaa. Tuo on ihan super mielenkiintoista, että vaikka sekin on näyttäytynyt julkisuudessa varmasti silloin todella inhottavana ja etäisenä hirveänä tyyppinä, että sitten kun tulee sen kuolinilmoitus, niin se aiheuttaa tuommoiseen. Koska se oli niin kuin jotenkin vaan semmoisen niin kuin tosi nopeasti, että siinä oli niin kuin syvät emotiot, se lähti nopeasti se kaari, että on tapahtunut tämmöinen panttivankitilanne, tuli ensimmäisiä jotain lehtikuvia ehkä edellisenä päivänä, että siellä on niin kuin tällaisia poliisipiiritysautoja ja bla bla bla, ja sitten siinä niin kuin kerkesi emotionaalisesti investoida siihen, että mistä tässä on kysymys, ja sitten se niin kuin kaari meni täyteen. Joo. Ootsä, minä vuonna se tapahtui? 94. Ja mä oon syntynyt 94. Niin just. Joo. Mä oon ollut 12-vuotias silloin. Joo, muistan iso juttu. Joo. Tuntuu, että monet sun ikäiset on just sanonut, että muistaa se ihan helvetin hyvin, että on niinku tyyli leikkinyt larhaa. Joo. Mutta joo, toi oli jännä, kun mä mietin tota kysymystä, että mikä oli seuraava iso juttu, niin mä mietin, että varmaan siistein juttu tehdä aikuisten läpi perään olisi Ilpo Larha, että se ero on aika niin kuin Artun ja Larhan niin välillä aika iso. Todellakin. Mikä sulle oli? No ei oikein mikään, mä olin vähän niin kuin työttömänä. Tai siis hetkinen, kävikö mä vielä kouluun vuoden vai mitä ihmettä, milloin se tuli? No kuitenkin, musta tuntuu niin kuin nimenomaan, että mulla tuli silleen tosi iso putoaminen. Että oli ollut 5 vuotta koulussa, 5 vuotta tehnyt aikuisia ja sitten mä erosin vielä pitkästä suhteesta ja niin kuin muutin jotenkin uuteen paikkaan ja kaikkeen, niin tuntui, että oli ihan silleen, niin kuin, että okei, mihin mä tartun. Ja sitten, ja toki siis mulle jotain niin kuin tarjottiinkin, jotain rooleja, joita mä en ottanut, koska mä pelkäsin ehkä vähän sitä, niin kuin, että se menee vähän samalla arjen kuin Oona. Ehkä vähän silleen saattaisi semmoista typecastingia ja siihen. Ja sitten mä olin tosi varuillani siitä. Ehkä turhaan voi olla, että mä olisin, niinku, mutta mä tosi paljon niinku jännitin sitä, että mä teen liian samanlaisen. Niin sitten mä ehkä halusinkin vähän silleen ottaa etäisyyttä. Ja olen käynyt vetämään teatterileiriä teineille. Ja sitten nyt mä oon Turun kaupungin teatterissa tekemässä tosi eri juttua. Niin se on tosi niinku kivaa, mutta mä en silleen heti halunnut ottaa just, ja ehkä mä silleen vähän enemmän jännitin just tota kameraa, että kun mä tiesin, että mut sillä puolella tunnetaan, niin, niin sit mun piti myös ylipäätään niin kuin miettiä, että mitä mä haluan tehdä niin kuin näyttelijänä. Niin sit mä en, ja suoraan ei tarjottu mitään tällaista super erilaista, niin sit mä en. Niin aivan. Ja tohon mun pitää sanoa, että tää ei liity pelkästään näyttelemiseen, vaan tää liittyy mun mielestä kaikkiin, millään tavalla itseilmaisuun tai luovuuteen liittyviin duuneihin, että se ei-sanominen on about tärkeimpiä työkaluja, millä määritetään sitä, mitä tekee. Sä oot ihan uskomattoman hyvä siinä. Mutta se on oikeasti vitun pelottavaa. Se on ihan saatanan pelottavaa, ja sit se on kuitenkin yksi tärkeimmistä työkaluista, jolla shapeataan sitä, millaista duunia tai millaista tietyllä tavalla ammattilaisuutta muodostaa. Että just kun mä oon puhunut jotenkin junnujen kanssa siitä, että ne haluaa alkaa joksikin, sanotaan vaikka graafikoksi, tai ne haluaa perustaa jonkun oman putkan tai jotain, niin sit mä oon sanonut, että jos sä teet 4 kampaamon yritysilmettä alkuun, niin sit sä teet 6. ja 7. Että sun pitää miettiä, mitä sä haluat tehdä, että niinku kaikista paras olisi se, että on vaan selkärankaa ja pokkaa sanoa, että tää ei ole se suunta, mihin mä haluan mennä, ja sit sillä eillä muodostaa niitä asioita kaikista eniten. Mä entinen proffa H.P. Björkman sanoi, että se tie, mitä sä alat kulkemaan, niistä alkaa tulemaan vastaan. Joo. Ja se on niinku, toi on ihan vitun tärkeet varmasti kaikin luovilla aloilla ja meidän alalla silleen, että kun tuntuu, että vaikka niinku näyttelijä on aika sen armoilla, että mitä prokkiksi satutaan tekemään ja mihin sut voidaan ehkä kästetä, niin siitä huolimatta, että osaisi pitää sen niinku ammatillisen selkärangan ja niinku olla panikoimatta. Et jos mä nyt kieltäydyn tästä, mitä mä en nyt ihan haluaisi tehdä, niin kyllä jotain muut tulee niinku luottaa siihen. Ja sun tosta ammatillisesta itsetunnosta mä oon tosi kateellinen, mutta se on ihan vitu siistiä. Niin. Mitä niin Eliaksellahan on se maine, että se tekee ihan mitä vaan, mitä siltä kysytään. No vittu. Musta tuntuu, että mä oon ihan niin kuin, siis viimeisen vuoden aikana mä oon oikeesti oppinut sanoa sitä eitä. Mutta se on myös tosi pelottavaa, jos menee hyvin.
Niin kuin, että tietyllä tavalla, jos alkaa tulla paljon niin duuneja, niin siinä kohtaa on myös tosi pelottavaa niin sanoa ei, koska pelkää, että mulla nyt tämä juna menee. Kyse on vaan siitä, kuka takoo, mikä kuuma. Kun mä oon tehnyt niin kuin rahoja, niin myös vaikka äänimainoksilla tai jotain, mutta mä oon tavallaan niin kuin ollut ehkä just sillä nimenomaan rooli, tai että niin, että mä en ole mikään puhtaan jotenkin eettinen ja teen vaan jotenkin jotain, mutta silleen on just yrittänyt pitää niin kuin silleen tuntosarvia. Hmm. Ehkä sen takia, että se Oonan rooli oli silleen tosi, en mä tiedä, mä jotenkin oon ollut vaan vähän silleen varovainen. Niin, koska siihen Oonan rooli, ei siinä etteikö Artunkin rooli, mutta Oonan rooli varsinkin, se on niin vahva ja sitten niin sä teet sen niin hyvin ja sitten katsoessa epäilee, että kuinka paljon tää oikeasti on näytelty, niin, että kuinka paljon tää on sama tyyppi, niin sitten siitä tulee just se, että se typecastingin vaara on tosi todellinen, että jos mua nyt laitetaan näihin neuroottisiin nuorenlaisen rooleihin, niin sitten se niin kuin on tietyllä tavalla rullaava kiinni. Niin, se on myös haastavaa, koska mä oon näytellyt siinä niin kaiken, silleen kaikki tunnetilat läpi, koska Oona käy niin silleen vitu, silleen niin kuin joka kohtauksen aikana silleen 100 tunnetilaa, niin sitten tavallaan se siinä on ollut ehkä jännittävää, että joo. Niin siis sehän olisi ihan hirveä tilanne, että pyydettäisiin näyttelemään johonkin, että olisi niinku vähän niin kuin Arttu, mutta että sitten se olisi vaan paljon paskemmin kirjoitettu. Joo, tai joo. Jotenkin silleen tai Oona. Ei niin se Arttu-hahmo, jonka sä teit, niin me digattiin siitä tosi paljon, joo, että joo, nyt vähän joo enemmän sitä Arttu. Mä en ole, että joskushan me kysyttiin johonkin tyyliin johonkin radiomainokseen, että tää voisi olla tämmönen aikuiset henkinen, että nuoret ihmiset keskustelee tätä. Eikä ainoa, siis noita on tullut moni mainoksia, joissa on niinku Oona ja Arttu. Hesburger niin puheen luodon niin mielessä. Ei kuitenkaan. Tai siis mitä helvettiä. Moona. Onko semmonen fiilis näyttelijyydestä, että ei mitään, niin kuin, mä tarkoitan sitä, että ei mitään hätää, että niin kuin, töitä tulisi joka suunnasta, vaan mä tarkoitan sitä, että tämä tuntuu omalta. Tätä kyllä nyt voi tehdä toistaiseksi. Joo, vaan nyt pakko, en halua vetää poliittiseksi tätä, mutta kun tuntuu, että nyt varsinkin kun meidän alalla on mennyt sillä tavalla hyvin, että tuntuu, että viimeisen parin vuoden aikana on niin kuin tullut tosi kiinnostavia juttuja, edes niin kuin muutama vuodessa, niin kuin oikeasti kansainvälisesti kiinnostavia juttuja. Ja nyt kun nämä AV-tuet vedetään pois, niin tällä hetkellä se tuntuu, että koko meidän, varsinkin tuolta AV-puolelta, kamerapuolelta, niin kuin vedetään mattoja alkojalta ihan täysin ja kaikki se niin kuin kehitys katkaistaan. Niin se tuntuu hurjalta, koska tuntuu, että on ollut niin kuin ihanassa paikassa päässyt valmistumaan, ihanassa paikassa hyppää tähän niin kuin ammattiin ja tehdään kaikkea tosi siistiä koko ajan. Niin mitä sitten, jos se niin kuin loppuu ja tehdään pelkästään jotain vitu epäkiinnostavaa? Totta kai sitten on niin kuin on teatteri aina, mutta mä en ehkä ihan vastannut sun kysymykseen, mutta toi nyt tuli ekana. Niin, mutta toi vasta liittyy mun mielestä intensiivisesti siihen kysymykseen, että ja toi on mun mielestä kiinnostava juttu niin kuin yleisesti liittyen maailmankuvaan ja siihen, miltä maailma tuntuu, että te olette kasvanut tai te olette niin kuin tietyllä tavalla siirtynyt ammattilaisuuteen tilanteessa, jossa AV-tuki on olemassa. Mm. Se on ollut jossain vaiheessa iso päätös, siitä on oltu superriemuissa, että tämmöinen tulee, tämä avaa uusia mahdollisuuksia. Sitten 1, 2, 3 hallitusta myöhemmin tulee joku hallitus X, joka katsoo, että tässä maailmassa mitä me eletään, mitä me halutaan tavoittaa, tämä AV-juttu ei ole just nyt, niin tietyllä tavalla te olette kasvanut siihen, että, niin kuin, että se on olemassa. Yep. Ja sitten on näyttelijöitä, jotka muistaa ajan, jolloin sitä ei koskaan ollutkaan, niin sitten tämä on niinku tosi paljon meillä, että miten pystyy suhtautumaan siihen niinku muuttuvaan maailmaan, varsinkin asioissa, joihin ollaan totuttu. Mm. Ja just eilen mä mietin, sitä oli ehkä helpompi hahmottaa sen kautta, kun tuli tämä, että nyt hallitus poistaa sen ensiasunnon ostajien verotuen, niin sitten Hesarilla oli juttu, että haastattelimme niin kuin tässä elämäntilanteessa olevia ihmisiä, tuntuu järkyttävältä, matto lähti alta, bla bla bla, niin kuin tälleen, mutta että niin kuin yhtään, tai niin kuin, että ehkä se just mun pointti on nimenomaan ei vähätellä sitä, miltä se tuntuu, että me syyllistytään niin monesti siihen, että me pilkataan ihmisten, sanotaan vaikka onnekkaita elämäntilanteita ja niihin liittyviä muutoksia, että mitä vittua vikiset, että niin kuin, että sun näin, niin se on kuitenkin niin kuin kaikki tollaiset, jotka liittyy turvallisuuden tunteeseen ja jatkumoon ja kaikkeen muuta, niin ne on oikeasti tietyllä tavalla henkisesti merkittäviä asioita, riippumatta siitä, kuinka hyvä se lähtökohta on ulkopuolelta katsottuna. Mm. Niin just toi, että kun jotkut vanhemmat ihmiset sanoivat, että no kyllä itsekin nuorena opiskeli ilman mitään rahaa ja aina oltiin töissä ja jotain, niin sitten tavallaan mikä
vetoomus se tavallaan on silleen, että no mut pitääkö elämän olla kurjaa? Silleen, että, että ei mulla tarvi olla yhtä kurjaa kuin sulla meillä. Näittekö te eilisen kansanedustaja Teemu Keskisarjan puheen eduskunnassa? En. Se sanoi, että nämä opiskelijat valittaa, että ei ole rahaa, mutta kuulkaas. Tekoripset räpsyttää. Miehet tuoksuvat kalliille partavedelle. On kalliita vaatteita. Ai saatana. Okei, toi kuulostaa hyvältä monologilta. Toi täytyy... Joo, se kannattaa ehdottomasti poimia. Siinä oli tosi sähäkkä meno. Se teki kansalle selväksi, että kaikkien opiskelijoiden vinkuminen on täysin tarpeetonta ja tyhmää. On tämmöinen niinku aitouskäsite, jota niinku rakastetaan kaikissa tämmöisissä... niinku skeittauksessa ja räppäriydessä ja kaikissa tällaisissa. Kuinka paljon te joudutte kamppailemaan näyttelijyydessä? Tämän, niin kuin tavallaan, näyttelijyydessä se ehkä yleensä liittyy jotenkin silleen korkeakulttuuriin ja taiteeseen ja taiteilijuuteen. Kuinka paljon te joudutte käsittelemään tai kamppailemaan jonkun semmoisen aitousasian kanssa? Hyvä kysymys. Toi on musta niin kuin liittyy myös just tuohon ei-sanomisasiaan. Niin liittyy. Kaikkeen. Ja sitten mä yritän niin kuin, vaikka samalla yrittää pysyä siis lähinnä vaan itselleen aitona. Lupaan pysyä aitona ja rokkaa aina. Niin mun mielestä siis Antti Holma on tehnyt niin kuin merkittävää työtä tämän aiheen kanssa, siis työllään, joka nyt on niin kuin, sanotaan nyt tähän vielä, että Antti Holma on ero, mutta siis että tavallaan mun mielestä mä niin kuin katson sitä ylöspäin siinä, että jotenkin se on pysynyt aina, niin kuin vaikka se on tehnyt tosi paljon kaikenlaista. Ja jotenkin mä oon yrittänyt niin kuin päästä just irti siitä jotenkin, että näyttelijän pitäisi olla jotenkin tietynlainen, että se on jotenkin aito. Onko sulla välillä semmoinen olo, että sä oot Anna Aitola? Niin. Mut just silleen, että olisi vitu OG, kun ajataisi yhtä haastattelua ja vittu tekisi vaan ja jotain niin kuin apurahajuttuun vääntäisi silleen villasukissa kylmissään, niin sitten en mä tiedä, liittyykö toi aitouteen. Alkoholi soituisi sopivasti. Niin. Niin sitten mun mielestä Antti Holma jotenkin, en mä tiedä, mä oon saanut ainakin vaan jostain varmaan sen podcasteista ja sen esimerkistä silleen niin kuin tosi hyvää fiilistä liittyen niin, siis, silleen oikeasti, se ei välitä niin kuin vittujakaan. Että siis, toi olisi ehkä se niin kuin kaikista kuulen, että ihan sama. Että jos sä nyt meet johonkin viihdeohjelmiin, niin ihan vitun sama, jos jotkut pitää sitä jotenkin nolona, mutta ounaa se sitten. Tai siis silleen, että ei ole jotain niinku yhtä mallia, miten toi hyvin niin kuin toihan on niinku tietyllä tavalla kaksi tasoa olla aitona. Että sä voit olla aitona sen jonkun kulttuurikehikon odotusten mukaisesti, ja sit sä päädyt tietyllä tavalla olemaan aito tosi samalla tavalla kuin ne kaikki muutkin siinä skenessä. Että sit kun ollaan talonvaltajaskvattereita, niin sit on ne kolme rastaa, sit se... hamppuhuppari, se löytökoira, että sitten ollaan niinku samalla tavalla aitoja ja sitten on toinen, joka on niinku sit yleensä se kaikista inspiroivin tapa, että lakkaa miettimästä sitä, että mitä se aitousmeno on ja niinku sen sisällä toimiminen. Niin. Just näin. Mutta kyllä mä niinku huomaan silleen, että kyllä mä aika paljon edelleen niinku mietin sitä, että mitä mun valinnoista ajatellaan ja mitä ehkä erityisesti just, että mitä kollegat tai niin kuin alan sisällä ajatellaan niistä. Ja sit mä haluaisin, päästä sit niin kuin ihan täysin niin kuin eroon. Silleen, että kyllä musta on joskus niin kuin vaikka hauska käydä jossain viihdeohjelmassa vieraana, koska ne on aika kevyitä juttuja ja niistä saa rahaa. Ja silleen, että niin kuin sit jos se on jonkun mielestä jotenkin tosi noloa tai silleen, että mitä toi Elias nyt niinku myy itteensä tuolla, niin ihan vitu sama. Niin kuin se on myös sitten kiinnostavaa, että näyttelijyydessä välillä sitä niin kuin tuntuu, että ihmiset joutuu, varsinkin nuoret näyttelijät, joutuu miettimään sitä niin kuin myös sellaisen niin kuin ammattimaisen, niin kuin ammatillisen tulevaisuuden kautta, että jos mä teen mainoksia, rupeanko mä menettämään vakavia duuneja ja niin edelleen. Että sitten, ja sitten, että se, että saat, sanotaan, 22 tai 23-vuotias just jostain teakista valmistunut ja ovi ei tule vielä, tai duuneja ei tule vielä kahdella tapaa, eli ovista ja ikkunoista, vaan niin kuin tietyllä tavalla joutuu sitten ruklaamaan sen kanssa, että mistä toimeentulo tulee, niin sitten tulee mahdollisuus tai tarjota jotain niin kuin
mainosduuneja tai jotain, missä on omalla feissillä, niin sitten, että se on niin kuin aika monimutkainen kamppailu käydä sen kanssa, siis, että maksaanko mä seuraavan 2 kuukauden tai 3 kuukauden vuokrat ja joudunko mä pelkäämään sitä, että saanko mä enää tällaisia rooleja. Niinpä. Se on ihan hirveän helppo jeesustella muiden niin. jotain valintoja. Tämä on yleinen elämäntotuus. Niin, heittaaminen on saatana helppoa. Kyllä, kyllä. Jep. Ammatillisia haaveita. Mä haluaisin ihan hirveästi niinku tehdä sellaisen, tai tämä on niinku viime aikoina. Mä ylipäätään nyt on ehkä viimeisen 1,5 vuoden aikana miettinyt ihan sikana, että miten niinku työllistyisi, että kun on just pari juttua sanonut ei, ja sitten on niinku enemmän, siis välillä struklaa just sen kanssa, että onko mä ihan pelle, jos mä menen tohon, ja miettiikö kaikki, että mä oon vitun pinnallinen idiootti. Ja sitten välillä taas se, että mä hävet, että mä oon ehtinyt sanoa jollekin kavereille, että mulle tarjottiin tätä, ja sitten mä oon sanonut siihen ei myöhemmin, ja sitten mä oon silleen, vittu, mä oon diiva, että muut on työttömiä, ja jotenkin silleen, ja sitten mä sanon ei johonkin ihan työhön, vaan sen takia, että mulla on silleen se olo, että tää ei oo mun juttu, tai jotain, niin sitten myös siinäkin suunnassa häpeää. Ihan sama, mihin sä meet, niin siellä on häpeää. Mihin vaan kattoo, niin häpeä kattoo nurkan niin, takaa. Niin sitten ollaan, oota, mihin mä olin tulossa, että mihin ei liittyisi häpeää, niin mä haluaisin tehdä niin kuin apurahajuttuja. Tai mä haluaisin siis tehdä itse esityksiä, jos mä nyt ehkä just sanoin, että mä jännittää, kun mä menen tänään teatteriin, että onko se Aksel Pettersson jo tehnyt mun esityksiä. Ei vaiteskaan. Vitsi. Mutta ollaan, nyt mä oon hakenut apurahoja ja musta olisi niinku ihanaa tehdä sellainen, no, fyysistä komediaa tai sitten jotain. Mä en osaa vielä sanoa, mitä se olisi, mutta... Eli perussuomalaisille kuulijoille tulkkaamme, Anna haluaa tehdä teidän rahoilla tekotaiteellista paskaa. Villasu Katjalassa, ja ei ole mitään hyötyä tästä. Joo, ei nosta bruttokansantuotetta, ei. Katsojia 2, ne istuu jollain sellaisilla säkeillä. Ja mä vaan makaan lattialla ja mietin, mikä on lötköttävä ruumis. Näytellään sikiötä ja leikitään kakalla. Joo. Tää on. Posthumanista. Se on just tämän. Se on tämänhetkinen. Se on postteatteri, posthumanististeatteri ja oikeastaan posthumanististeatteri. Entä Elias? Teatterissa... Mä haluaisin tehdä. Ootko tehnyt vielä isoja teatteriproduktioita? Mä oon tehnyt kaupunginteatterille semmoisen lastenesityksen kuin Ystäväni Pelikaani, missä mä näyttelin tota... Pelikaani. Olisin ollut Pelikaani. No, mä olin tota pikkupoika. Okay. 12-vuotias Emil muistaakseni sen nimi. Ja milloin tää tehtiin? Se meillä oli enska niinku vuosi sitten. Niin just, okei, eli sä et ollut 12-vuotias silloin. En, okay. Mä olin 28. Joo. Mutta tota, teatterissa mä haluaisin, koska mä en koe olevani yhtään fyysinen näyttelijä, tai silleen, että mulla on hirveän huono motoriikka ja kaikki, niin mä haluaisin näytellä Frankensteinin hirviön. Haa, kova. Tai jonkun hirviön, tai joku sellaisen. Ja sitten kamerassa mä haluaisin tehdä jonkun semmoisen tosi hiljaisen ja maadottuneen karismaattisen tyypin, joka ei paljon puhu mitään ja on vaan niin kuin kaiken yläpuolella. Koska musta tuntuu, että se on mun helmasynti. Tai onko se introvertti vai onko se yläpuolella? Hyvä kysymys. Ihan kumpi vaan oikeastaan. Hmm. Koska musta vaan lähinnä siinä tuntuu, että mä teen tosi paljon sellaisia papattajahahmoja. Hmm. Niin kuin, koska se on mulle niin vitun luontaista papattaa, niin sit joskus semmonen, joka ei oikeasti et sano yhtään turhaa sanaa. Kun sehän voi olla Kaurismäki hiljaa, että sitä ahdistaa elämä tosi paljon ja sitten se on sen takia hiljaa, tai sitten se vaan voi olla niin vitun leija, että sille ei ole mitään tarvetta höpötellä. Oletteko te nähnyt se, onko se Menetetty maa suomeksi, se No Country for an Old Man? Niin semmoinen Javier Bardem-hahmo, joo. Semmoinen mä haluan tehdä. Sille ei ole kyllä liikaa sanottavaa, mutta silti se puhuu ihan tosi paljon. Mä haluaisin tehdä ehkä elokuvassa, onko se on se, Suomessa tehdään mun mielestä tosi vähän silleen epokkia. Mä en siis ikinä katoa epokkia, mutta mä haluaisin tehdä semmoisen niin kuin linnanneito-tyyppisen. Sellaisen niin kuin... Mutta se pääsee tähän tekemään sitä nyt tuolla Turussa. Niin, se on kyllä totta. Joo, siellä. Mä haluaisin kyllä myös sitten tietyllä tavalla, ehkä tämä on myös henkilökohtainen, haluan ravistella Annan irti Oonasta, niin mä haluaisin nähdä semmoisen jonkun rikkaan espoolaisen pusipää muijan. Se olisi kova. Se olisi kova. Helmet ja helmikorvikset ja X5. Niin, totta. Joo. Mulla on ollut siis vuosia semmoinen, mä haluan joskus sitten isona, niin mä haluan tehdä sen, mutta mulla on ollut semmoinen haave semmoisesta suomalaisesta joko TV-sarjasta tai elokuvasta, joka käsittelee 4. luokan vanhempainyhdistyksen sisäistä valtataistelua. Ah.
Ja sitten siinä on niinku ollut vähän kaksi päähahmoa, on yksi semmoinen hyvä sydäminen yksinhuoltaja-äiti mm. ja sitten on semmoinen rikkaan miehen rouva, jolla ei ole muuta tekemistä kuin kiinnostua tuosta oppilasjärjestön politiikasta, niin sitten mä haluaisin, että sä tekisit sen helmirouvan, joka käyttää valtaa ja likaisia temppuja saadakseen valtaa siinä oppilaskunnan rahastonhoitajana. Ja ottaa itsensä vitun tosissaan. Vittu, miten siistiä. Siis mut tuli vielä tästä hahmosta, joka ei puhu mieleen. Mä katsoin ennen sitä Huussettia, sitä tanskalaista vankilasarjaa, josta mä selitin teille tuossa aiemmin. Niin, siinä oli just silleen, että yksi vanki tulee sinne, uusi vanki, ja se ei puhu silleen mitään. Ja yhtäkkiä se on sikakuumottava ja arvaamaton ja silleen ihan sairaan hyvä hahmo, että se ei niinku sano mitään. Ja sitten on ihan silleen, mä vaan silleen, aina kun sitä näytetään, mä vaan silleen apua, mitä tämä kohta tekee. Ja sitten oikeasti saattaa vaikka, tai silleen, että siitä ei ole kerrottu mitään, että se ei ole niinku paha tai hyvä, mutta se on vaan hiljaa. Niin sitten se itse asiassa on niinku aika nerokas keino niinku tehdä myös ihmisestä kiinnostava, että se on vaan hiljaa. Ja sitten kun se ekaa kertaa puhuu, niin Herran Jumala, se on niin. Niin. Tässä on 1,5 tuntia nyt odoteltu, että se jotain sanoisi. Niin. Muistaako se varastoleffa, missä Vesa-Matti Loirilla on yksi repliikki ja se, se sanoo muistaakseni, että yi vittu oliivi. Mutta mä muistan sen replaa aina. Ja onko se paljon ruudulla? On se muistaa ihan iso rooli, sivuhahmo. Olisiko tämä enemmän semmoinen innostunut, hyi vittu oliivi, vai sitten enemmän tämmöinen? Okei, vielä viimeinen aikuinen läppä. Mitä te kelaatte, että Oonalle ja Eliakselle, eiku Artulle kuuluu? Ai nyt? Niin. Nyt, 2023. Mä olin sanomassa ekana, että Arttu on saleen vähän mahdottunut ja se on sen Alvarin kanssa yhdessä ja ne on joku ostanut jonkun yhteisen käyn. Mutta en mä halua, että se on yhtään mahdottunut. Musta tuntuu, että sarja vähän loppu siihen, että Arttu alkaa vähän aikuistua ja niin kuin löytää sen parisuhteen. Mutta ei, ne on eronnut Alvarin kanssa ja ne sekoilee Onan kanssa ihan yhtä lailla kuin aikaisemmin. Niin. Toi on tavallaan nyt se, ei kysytä siis, Brodkinia, että nyt mä päätin. Niin, niin, mutta Brodkinhan on mieltä varmaan. Niin on, ihan varmasti. Että ne sekoilee. Mutta mullakin tuli ehkä aina mieleen, että toivottavasti Oona on niin kuin vaikka lopettanut sen kahvilajutun ja tajunnut lähteä Instagramista ja silleen muuttanut ehkä pois Kalliosta. Mutta sitten toisaalta just, ei se ehkä sitten vaan mene niin. Mä oon vähän kelannut, että Oona olisi raskaana. Niinkö? Mä toivon, että Oona olisi tehnyt jonkun silleen yllättävän muuvin just. Mutta ehkä se yllättävä muuvi on silleen länsipakila. Niin. Että ne on muuttanut Kuisman kanssa puutaloon. Ja sit Arttu käy välillä siellä ja selaa vitusti grinderiin. Joo, totta. Siinä oli jossain jaksossa oli se Oonan painajainen, missä silloin niitä Kuisman kanssa. Niin oli joo, totta. Ehkä se on se, mihin se on päätynyt. Paitsi, että niillä on ehkä 1 tai 1,5 lasta, tilastollinen niin. 1,5 lasta, ja sitten ne niin kuin pelaa sitä ihan hyvin. Jep. Koska se Kuisma vaikuttaa musta sellaiselta jäbältä, että se niin kuin pystyisi ehkä vähän tasoittamaan sitä. Jep. Eli sä oot selvästi Team Kuisma. Kyllä mä oon Team Kuisma. Miten te? Yeah. Sillä lailla Team Pesso, että tota... Ei kun anteeksi. Okei, sano loppu. Saattiin Pessa. Kyllä mä oon ehkä, joo. Mä en tiedä, miksi tämä meni tähän Kuisma-ajatukseen, mutta sitten kun mä mietin tarkemmin, niin kyllä mä oon Tätä tulevaisuutta ajatellen saattiin. Niin, tulevaisuuteen ajatellen kyllä mä oon Team Pessa. Joo, koska Kuisma on tietyllä tavalla vähän liian samanlainen. Mutta Pessa opettaa Oona ensin puhumaan. Joo, just näin. Että se on niin kuin silleen, että se vaan sanoo sille jossain vaiheessa esimerkiksi pyörää korjatessa, että hei, mulla on tosi ihanaa sun kanssa, sä oot ihana tyyppi, mutta mä en jaksa vittujakaan sun kanssa, jos et sä opettele puhumaan. Niin. Että se niin kuin silleen... Jep. Mä jo, nyt kun jäi tää tulevaisuuskuva kelaamaan, niin mä mietin silleen, että mä voisin olla just joku tiimi, joku kolmas tuntematon, joku silleen niin kuin, että voisiko, niin, en mä tiedä. Rosvosektori. Niin. Koska sit siinä Kuismassa on mun mielestä, että joo, superihana ja kaikkea, mutta sit se on ehkä vähän liikaa Oonalle se tyyppi, joka ei sano silleen, että skarppaa nyt. Jep. Kuisma ansaitsee parempaa. Tiedetään. Plus mä en tykännyt siitä Kuisman viimeisen kauden letistä.
Musta se oli tosi makea. Se geeli, siis. Niin, se okay. Nahkatakki ja se juttu. Musta tuntuu, että sillä oli ollut nyt vähän syvä henkilökohtainen kriisi. Joo. Että tarviiko olla noin rataviileä. Niin. Mä luulen, että se jää vaiheeksi. Niin. Muis mä oon nyt jo enemmän. Niin, sen piti silleen vähän niin kuin show off. Niin, että se haki paikkaansa siellä niin vasemmisto-intellektuaalipiirissä. Jep. Ja sitten se olla, piti olla tosi, ja nyt se on silleen vähän aikuistunut, ja sitten se on silleen, oh, it was a face. Mutta joo, olisi ihanaa. Mä rakastan tollaisia, joissa seurataan tiiviisti sarjoja ja elokuvia, joissa seurataan tiiviisti jotain niin kuin ihmisten kasvukäyrää tai jotain semmoista niin kuin formative years. Niin musta on ihanaa, että A, se jätetään pitkäksi ajaksi katsojien päähän kuplivaan, mitä tapahtuu, mutta musta on vielä ihanampaa, jos siihen palataan myöhemmin. Että tehtäisiin joskus se keski-ikäiset tai aikuiset nelonen. Onko tällaisia tehty siis? No eikö Friendit ainakin? Niillä oli vaan kuin yksi jakso, mutta Sinkkuelämästä on tullut. Sinkkuelämästä on tai tehty Totta. Niin, tietyllä tavalla varmaan Twin Peaks pyörii vähän niin kuin tossa. Mä en ole itse oikein kattonut, mutta käsittääkseni kuitenkin Twin Peaksissa me tehdään vähän sitä. Joo, niin ja Skinsistä tehtiin. Mä olin kattonut muuten Skinsia viime viikolla. Ah, joo, huvikseen alusta. Sehän oli kova. Oletteko sä kattonut Conversation with Friendsin? Lukekaa kirja, kattokaa se sarja. Se sarja oli mun mielestä ihan vitun hyvä. Okay. Ei kun korjaan, Normal People. Ei kun Normal People, joo, siitä me puhuttiin viimeksi. Siinä mua ärsytti just tää, että vittu puhukaa nyt vaan, suu auki saatana. Joo. Niin ei tarvi katsoa 10 tuntia. Niin ei ehkä välttämättä edes se, että tarvisiko katsoa 10 tuntia, vaan se, että et sä vittu tajua, että sulla ei olisi niin vaikeaa, niin jos sä puhuisit ääneen. Niin kuin, että tuolla on paljon myös positiivisia mahdollisuuksia maailmassa, että jos sä vaan annat niille mahdollisuuden sanomalla jotain. Niin, en tiedä, että olisiko se niin kuin, pitäisikö se sitten, jos aikuiset tehtäisiin joskus 20 vuoden päästä niin kuin uusi, niin pitäisikö se olla edelleen niin kuin Oona ja Artun story, vai onko ne sitten jotkut niiden lapset tai jotkut, niin kuin, jotka seikkailee, ja sitten ne on semmoiset sivuhenkilöt, niin kuin Oona ja Artu siellä, jotka kyllä se oli semmoista tosiaan aikaa. Niin. Tiedä, niin, mä ehkä näkisin sen sillä tavalla, että Oona ja Arttu tapaa, ne ei ole nähnyt moneen vuoteen, niin, että ne tapaa ja sitten niin, ja sitten ne ehkä kertoo, mitä niille kuuluu elämässä ja sitten niinku reflektoi toistensa kanssa ja sitten on niinku, mutta ne ei ole ollut silleen vuosiin tekemisissä. Oi, nyt se tuntuisi jo ihanalta. Mä olin silloin joskus, ihmiset aina kyseli, että tuleeko lisää, sitten mä olin silleen, ei, tää on nyt kyllä hyvä tässä, mutta nyt on yksi silleen varmaan vaan ollut vähän työttömänä ja jotain. Silleen, Annat, voitaisiko mennä kahville? Olisi tämmöinen idis. Tai sitten alatte vaan tekemään niin Oonan ja Artun TikTokkiin. Kysymättä niiltä. Hirvittävä idea. Missä olisi ihan mahtava, kun ilmestyisi vain TikTokia tai Instagramia Oona ja Arttu ja sitten niin kuin välittämättä kaikesta tuotannosta ja käsikirjoittajista ja muista, niin alkaa rakentaa vaan omaa narratiiviaan sinne. Mitenköhän noin muuten oikeudet menee oikeasti? Se on kuitenkin mun hahmo. Niin. Ei kun mä olen vaan sarjan fani. Niin. Tämä on tämmöistä fanisisältöä. Hei. Ihan upeita, että tulitte ja super paljon kiitoksia teille ja tietenkin sadoille ihmisille työryhmässä, jotka tuon aikuiset on tehnyt, mutta oli ihana viettää teidän kanssa aikaa ja saatte olla itseenne ja maailmaan tyytyväisiä ja ylpeitä itsestänne. Se oli ihan super hienoa ja katsojille, jos ette ole kattonut Aikuiset-sarjaa, ylittäkää jännitteenne ja katsokaa. Se on välillä kivuliasta, mutta tosi antoisaa. Ja sitten se oli musta superhauskaa. Mä en tiedä, sanoinko mä tästä viimeksi, kun me hengattiin, että mä katsoin Aikuiset. Sitten mä sanoin vlogissa, jotenkin pohdin sitä ääneen, että musta oli ihana katsoa Aikuiset nyt, kun että se on vähän niin kuin rauhoittunut, että sai katsoa niin kuin vapaana siitä haipista ja kaikesta, ja sitten joku sanoo, vittu mitä Aikuiset asia sanoo. Jep. Mutta joo, nyt on hyvä, nyt on Aikuiset season, koska haippi on laskenut. Niin, ja sitten, mutta toi on kyllä kiinnostava, tai toi on musta hauskaa, että sen Aikuisten myötä on tullut tosi paljon lempeyttä niin kuin tohon ironiaan ja muuhun. Että nykyään kun mä kävelen Kalliossa, niin mä katson kaikkea ehkä, mikä mua on saattanut aiemmin jotenkin vituttaa, niin mä katson silleen, voi voi, jos menee toi tyyppi, niin kuin joka voisi olla silleen parodia Aikuisissa, niin sitten se on jotenkin antanut susta katsetta, joka on silleen, täällä me vaan kaikki pyristellään. Joo, mulle ehkä vaikeimpia oli aina ne pienet tunnelmapalat kohtausten välissä, koska mä olin silleen, että voisin olla toi, voisin olla toi. Mutta joo, yksi niin kuin sisäisistä oivalluksista, joka on antanut niin kuin ehkä silleen
en mä tiedä, onko se varsinaisesti ollut niin ahdistava asia ennenkään, mutta joka on antanut tosi paljon mielenrauhaa, että jossain vaiheessa, kun hipsteri oli semmoinen tosi pilkka nimi ja sitten niin kuin digattiin niin kuin tietyllä tavalla pilkata hipstereistä, niin sitten mä tein nopeasti silleen, että okei, että jos mä en ole hipsteri, niin sitten hipstereitä ei ole kyllä olemassa, että fuck it, että ihan sama, että niin kuin, että turha rimpuilla vastaan, että, niin kuin, että me kaikki ollaan jotenkin vaikutteille ja trendeille niin kuin alttiita. Jotain viisasta ja kaunista ja koskettavaa loppuun. Katsin siellä D-vitamiinia. Tuosta aurinko vähenee koko ajan. Tärkeä. Onko se D vai C? D. D. Joo. Ja perunamuusia, siitä tulee hyvä mieli. Hyvä perunamuusi on kyllä. Ai että. Mitä Anna haluaa sanoa maailmalle? Enpä oikeastaan mitään. Kohta on kesä. Kohta on jo kesä. Hei, ihanaa. Kaikkea hyvää. Kiitos. Samoin. Moi.